olkaa olla aika sujut. Tota, ei sen suurempia. Moi Pertti. Terve, mitäs tiedät Karli? Yritän selvittää, mitä tiedän. Musta tuntuu, että mä tiedän tosi vähän, mutta mä yritän selvittää sitä. Se on sitä. Viisauden alku. Lyhyesti alkuun, kuka sä oot ja mistä sä tuut? Mä olen Pertti Simula, niin kuin tuota, no varmaan just niin kuin tarkoitus, että nimi on tuo ja sitten noin, en tiedä, onko tarkoitus vähän niin kuin laajemmin vai ihan lyhyesti. No kun mä oon aina vähän ajatellut, että se kertoo vastaajasta, että miten ne ottaa sen. Mutta meillä on hyviä aikaa, niin mieluummin ehkä laajemmin. Niin mä tuota noin ihan vaan sen, että tuo, niin mä olen Porissa syntynyt ja sitten koulun yliopiston käynyt Helsingissä siellä välillä Lahdessa ja sitten nyt mä oon asunut siis 40-45 vuotta Brasiliassa, mutta koko ajan teen myöskin työtä Suomessa ja Ruotsissa saman aikaan. Ja tuota, sitten yliopiston jälkeen valmistuin vielä Brasiliassa psykoanalyytikoksi ja sillä reissulla olen nyt sitten ollut lopun aikaa tähän asti. Sinne Brasiliaan sut vei aikoinaan suomalaiset yritykset ja heidän tarjoama työ. Niitä oikeastaan se meni sitä kautta, että minä halusin mennä latinalaisen Amerikkaan. Ja lähetin sitten sinne 80 kirjettä Summa Mutikassa. Ja yksi kirje sitten joutui väärän koivun kautta Valmetin traktoritehtaan johtajan pöydälle. Ja tuota, se otti sitten minun yhteyttä, kun minä yritin välttää suomalaisia virmoja, etten olisi joutunut suomalaiseen johonkin tällaiseen suomalaisten niin kuin joukkoon, jossa ei oppisi sitten kieltä, niin eikä tulisi niin kuin sitoutuneeksi siihen paikalliseen väestöön. Mutta kun yksi puu, miten sanotaan, että kun on, on tuota noin, parempi on olla yksi pyy taskussa kuin 10 oksalla, vai miten sitten sanotaan. Ja. Ja tuota, minä nappasin heti ja sitten lähdettiin sinne ja sillä siisti. Mikä sust sai kiinnostumaan? Tää, puhutaan siis jostain 60-luvun lopusta, 70-luvun alusta. 60-luvun lopu, 70-luvun alku, siinähän se niin alkoi. Mikä sai sut kiinnostumaan Etelä-Amerikasta silloin? No se on laaja kysymys. Mä mietin, että mä haluan Suomesta pois. Mä haluan johonkin sellaiseen maahan, jossa voisi tehdä jotain uutta, joka olisi niin kuin semmoinen vähän niin kuin kehitysmaa luontoinen. Ja sitten mä mietin, että mikä olisi sellainen sopiva kontinentti. Ja tuota, noin, sitten tuli mieleen, että mä olen Afrikassa, mä olen liian erilainen. On vaikea sulautua porukkaan. Aasiassa sama juttu. Latinalais-Amerikassa on nyt kuitenkin pikkusen helpompi sotkeutua sinne, tehdä itse asiassa näkymättömäksi jotenkin. Niin mä ajattelin, että sinne ja sitä paitsi tuota noin sitten, mä en muista oliko se ennen vai jälkeen, mä opiskelin vähän espanjaa tuolla Barcelonassa ja tuota, ja noin se musiikki ja se mentaliteetti, se viehätti, se otti. Ja tuota noin, sit mä ajattelin, että Latinalais-Amerikka, se on ihan selvä juttu. Ja mä yritin tietysti espanjankieliseen maahan Etelä-Amerikassa, mutta se meni sitten väärän koivun kautta niin kuin tuonne Brasilian puolelle, jossa on Portugali, niin just aivan, joka sitten kielenähän se on niin naseva ja laulava ja voimakas kuin espanjan kieli. Ja sitten sä menit Valmetin tehtaalle sinne töihin. Joo, mä olin 10 vuotta sitten siinä alussa, menin tuota noin hoitamaan niin kuin menetelmä- ja organisaatiokehityksen niin kuin vastuuhenkilö siellä ja sitten mut siirrettiin mitä sitten sä olit opiskellut Suomessa? Mitä sä olit opiskellut Suomessa? No, siis mä olin filosofian maisteri Helsingin yliopistosta että tuota noin, ja sitten mä olin opiskellut kyllä tietojen käsittelyä myös ja systeemianalyysiä ja tuota, siltä pohjalta niin menin sitten sitä asiaa. Ja olin Suomessa jo töitä tehnytkin sillä alueella ja menin sitten sinne Brasiliaan ja sitten minut pantiin sitten siinä tarpeen tulleen, niin joudun ostopäällikön, ostojohtajan tehtäviin ja sitten tuli materiaalijohtajan tehtävät ja varatoimitusjohtajan tehtävät sitten. Niin kuin Valmet South America. Tä? Joku Valmet South America tai ei vaan, tai niin jo just, mutta nimihän oli meillä kaunis nimi, että Valmet do Brasil. Industria y comercio literatores on komea nimi, että se oli kyllä siis, ja sehän oli hirveän hieno ja mielenkiintoista aikaa, voi että sinä oppi vaikka kuinka paljon. Mutta siinä aikana, sitten mä menin puolesvälissä sitä, että mä olin 5 vuotta ollut, niin mä menin sitten Brasiliassa niin kuin psykoanalyysiin ja tuota, niin kuin terapiaa itseäni hoitelemaan ja tuota, niin kuin tarve oli ja tuota sitten Portugaliksi. Portugalin kieli, niin. Niin.
mutta Brasiliassa kun puhuu. Niin, niin, mutta että portugalin kieliseen psykoanalyysiin. Ja tuota, noin sitten siinä instituutissa, missä mä kävin niin kun asiakkaina, niin sitten mä kiinnostuin niin siitä lähestyvistä tavasta, kun se oli erilainen kuin tämä freudilainen ihmiskäsitys. Että tuota, noin sitten mä innostuin ja jäinkin sitä opiskelemaan samalla työn ohella ja sitten tuota... Ja sitten 10 vuotta valmentin, siis kun mä olin ollut, niin sitten mä pyysin eroon ja lähdin tuota noin Yhdysvaltoihin vielä 3 vuodeksi jatko-opintoihin ja käytännön harjoituksia tekemään. Sitten palasin 1 vuodeksi vielä Brasiliaa ja sitten siitä poukattiin sitten tuota noin Tukholmaan, jossa ryhdyttiin toimimaan sillä tällä brasilialaisella psykoanalyyttisellä suunnalla. Niin kun perustettiin instituutti sitten Tukholmaa ja toimintana oli siis Ruotsi ja Suomi. Ja tuota, minä kävin joka viikko Suomessa, olin aina 3 päivää Suomessa ja loput päivät sitten Tukholmaassa. Sitten vähän myöhemmin se vähän muuttui se systeemi. Ja kymmenen vuotta meni siinä ja sitten 97 vaimo, joka oli brasilialainen, niin havaiti, että nyt palataan takaisin, kun minä olin luvannut hänelle, että 10 vuoden päästä sitten viimeistään, jos haluat. Ja hän halusi ja tuota muutettiin sitten sinne ja nyt ollaan oltu siellä reilu 20 vuotta ja tuo, tässä 20 vuodessa tapahtui just se, että tuota, noin minä niin kuin tavallaan taaskin niin kuin väärän koivun kautta joudun tekemisiin tämän maatyöläisten liikkeen kanssa. Tehän sillä tavalla, että nyt meillä on tässä selkeä tämmöinen lankakerra, jota kautta me päästään esimerkiksi tänne maattomiin maatyöläisiin, mutta kelataan sen verran takaisin. Mä haluan lähteä sieltä, että sä olit Valmetilla töissä, mä en tiedä, olitko sä siinä vaiheessa materiaalijohtaja vai varatoimitusjohtaja tai molemmat. Kun sä halusit sinne psykoanalyysiin. Niin justi, joo. Niin mikä oli sulle siinä vaiheessa se sisäinen impulssi siihen, että mä haluan tehdä jotain mielelleni ja voinnilleni ja maailmankäsitykselleni? No se on tota noin, no meikäpoika oli semmoinen vähän niin kuin tota noin huonosti menestyvä ja tuota hyvin vaikea niin kuin näissä henkilöasioissa ja niin kuin sanotaan nuorena, mä niin kuin muistan, niin tuota noin vaikea lähestyä tyttöjä ja tuota noin, että oli niin hirveän ujo ja estynyt ja sitten se meni vähän niin kuin riviinä ja tuli sitten käytettyä, että vähän niin kuin lääkittää itseä, että vähän niin kuin pystyisi puhumaan edes ja avautumaan. Ja tuota sitten kun meni sinne Brasiliaan, niin siinä vähän niin kuin vielä enemmän tuli kaikkia tällaista ja sitten siis, ja sitten mulla oli jo ihan siis alle 20-vuotiaana mulla oli jo selvä niin kuin kiinnostus tästä ihmismielestä. Ja minuhan teki siis valtavan vaikutuksen tämä Fjodor Dostojevskin Idiootti-kirja, jonka mä olin sairaana, niin mä sen näin hyllyssä, siellä kodin hyllyssä, Idiootti. Tuohan on niin kuin minulle tarkoitettu ja otin sen sieltä ja rupesin lukea. Se oli aivan, se oli niin kuin sellainen atomipommi päässä, tietoisuuden rävähtäminen. Ja se herätti hirveästi mielenkiintoa ihmismielestä ja tämmöistä näin. Ja siihen mä olin jo niin kuin vähän niin kuin suuntautunut ja tarve oli kova. Ja sitten tietysti rupesin lukemaan kaikkia tällaista. Ja psykoanalyysikirjoja myöskin, siis Suomessa jo psykoanalyysiin liittyvä kirja, mutta mä en niin kuin samaistunut siihen freudilaiseen ihmiskäsitykseen. Ja se tuntui minusta niin vieraalta, että tuota, noin, mä en lähtenyt sitten sille linjalle. Mutta sitten Brasiliassa, niin mä sattumalta yhdestä kirjakaupasta löysin yhden kirjan, jossa puhuttiinkin tämmöisestä kuin integraalinen psykoanalyysi. Ja ennen kuin mennään siihen, me ollaan jälleen oikealla polulla. Siinä vaiheessa, kun sä silloin junnuna sä luit Idiootin ja sä kiinnostuit mielestä ja mielen toiminnasta, niin menikö se ensin niin, että sä kiinnostuit tietoisuuskäsitteestä ja mielestä yleisesti ja sitten freudilaisuus ei vielä soittanut sulle kelloja, mutta sitten siellä Brasiliassa sä havahduit kiinnostumaan niin kuin omasta mielestä. Voi sanoa, että siis koko ajan, kun sä oot kiinnostunut mielestä, niin sä oot aina siis toisen ja omasta, että sehän menee niin kuin samanaikaisesti. Mutta että oliko se alussa vähän niin kuin enemmän semmoinen jotenkin teoreettina tai yleiskäsitteellinen, että mä haluan ymmärtää tätä mieltä. No Idioottihan kertoi juuri minusta, että sehän oli suoraan niin kuin siis... Mikä on muuten idiootin määritelmä? Mikä on idiootti? No minä en tiedä, mutta siis ihmiset kai kutsuu sitä vähän niin kuin haukkumaan nimenä, että sä oot oikein idiootti. No se, joka sanoo, niin sehän on niin kuin lapsetkin sanoo. Että tuota sen puoleen, niin se on hyvä kyllä ottaa mukaan huomioon tämä seikka aina elämässä. Se, joka sanoo, niin se on. Ja tuota,
Mutta idioottihan on semmoinen, että se on vähän niin kuin hölmö ja, tuommoinen niin kuin epätasapainoinen tai jotenkin erilainen. Mutta siinähän on semmoista niin kuin myöskin sellaista, että se on niin kuin, idiootis on se kaunis puoli ja tärkeä puoli. Että se on vapaampi näistä tavallisen elämän normeista, ehdoista ja rajoituksista, miten täytyy olla ja näin päin pois. Idiootti ei ole sopeutunut siihen ja siinä on joku vapauden elementti. Hmm. Ja vaikka se olisikin vähän niin kuin itse tuhoavakin, mutta siinä on kuitenkin jotain elämää ja sellaista niin kuin toimintaa. Minä käsittäisin näin, että se on oikeastaan vähän niin kuin sympaattinen termi. Joo, mä havahduin tuohon itse muutama vuosi sitten. 2018 mä olin vajaan vuoden muilla palkkatyössä, niin kuin vajaan 10 vuoden yrittäjyyden jälkeen. Ja sitten siellä se tapa, miten työtä tehtiin ja minkälainen se työilmapiiri ja työyhteisö oli, alkoi ahdistaa mua tosi paljon ja vei yöunet. Ja niin kuin musta tuntui, että mua arvostettiin ja mun työ koettiin hyödylliseksi, mutta mä en itse kokenut sitä hyödylliseksi enkä sitä maailmaa. Ja kun mä otin loparit sieltä, ja aloin etsimään niin kuin uudelleen omaa paikkaani jotenkin ammattilaisuudessa ja työelämässä ja muuta, niin mitä enemmän mä käsittelin sitä, niin sitä hullummaksi mä itseni tunsin tai sitä idiootimmaksi mä itseni tunsin. Ja sitten jossain vaiheessa mä otin yhteyttä, kun Helsingin kaupungilla on ollut tämmöinen Mieppi mielenterveyspalvelukokeilu, josta on saanut niin kuin 5 terapiakertaa ilmaiseksi. Mä olin siinä vaiheessa niin pahassa taloudellisessa jamassa, että mulla ei ollut varaa terapiaa ja mä kuulin tästä, niin mä otin yhteyttä niin kuin janoinen kameli, mä syöksyin vesilähteelle heti, että mitä tahansa terapiaa, että mä haluan keskustella jonkun kanssa. Ja mun ensimmäinen kysymys sille terapeutille oli, että mä haluan ymmärtää paremmin sitä, että onko mä hullu vai onko kaikki muut. Niin se terapeutti oli vähän aikaa hiljaa ja sitten se sanoi, olen itse miettinyt viime aikoina paljon samaa. Ja niin. Mutta takaisin idioottiin ja siihen mielentutkimiseen ja mielentutkimisen ja ymmärryksen haluun. Meillä tämä koko meidän läntinen maailma perustuu tosi paljon freudilaiseen tai sitten jungilaiseen psykoterapia-ajatukseen ja ihmiskäsitykseen, jotka on vielä aika paljon sukua toisilleen. Mitkä on suurimmat poikkeukset siinä, miten tämä integraalinen psykoanalyysi poikkeaa tästä freudilaisesta? No nyt mä jättäisin sen integraalisen psykoanalyysin vähän niin kuin taustalle. Se oli mulla se koulutus, mutta sitten niin me lähdettiin siitä kehittämään pikkuhiljaa niin kuin taas niin kuin siitä jotain omaa haaraa, jota sitten siellä sitten kun siinä sen porukan kanssa sitä mietittiin, mullahan oli siis pisteet siis Brasiliassa, Suomessa ja Ruotsissa. Niin ja terapeutteja tai psykoanalyytikkoja kaikissa näissä maissa. Niin no noin enemmänkin, niin kuin sanotaan, no terapeutteja kyllä, ja mutta siis psykoanalyysiä me ei niin pitkälle menty, että me oltaisiin niin kuin, me oltaisiin niin kuin annettu diplomi niin jollekin muulle, vaan me jätettiin sen, niin kuin, mä jätin sen niin kuin tarkoituksellisesti niin, ettei tulisi mitään suurta instituutiota, tai siis suurta tai pientä, koska instituutiot hän syö ihmisen ja sen vapauden, jolloin se ei ollut se pointti, mutta siis puhutaan nyt eroista, niin sanoisin näin, että voisi ottaa vaikka Marxin tässä esiin, joka on hyvin, hyvin tärkeä, koska Marxillahan oli hyvin freudilainen käsitys, mutta se vaan puki sen erilaiseen sanastoon. Marxihan puhuu tällaisesta, jossa Suomessa ei ymmärretä, tai siis ei ainakaan minä en havainnut paljon, että Suomessa tällaisesta keskustelusta, sanotaan se dialektinen historiallinen materialismi, joka on Marxin ihmiskäsityön perusta, joka on hyvin samanlainen kuin freudilainen. Freudilainenhan lähtee siitä, että sun se perheyhteisö on se tärkeä sun psyykkisen rakenteen niin kuin, pohjan kehittämisessä elämässä. Nyt mä kysyn välillä tyhmiä sivistymättömän idiootin kysymyksiä pysyäkseni kärryillä. Eli se, mihin sä viittaat nyt, on freudilainen ajatus siitä, että ihmisen persoona, maailmankuva ja luonne ja niin kuin suurimmat työkalut maailmaa kohtaan syntyy siinä perheyhteisössä, missä niin kasvaa. Niin mä ymmärrän freudilaisuudesta näin. Ja että se, minkälainen suhde isä ja äitiin on ja sitten siihen liittyvät, siitä seuraavat sitten transferenssit, esimerkiksi sitten elämässä, niin sitten niitä suhteita, mitä on niin kuin oppinut ihmissuhteessa äitiin ja isään, niin toistaa sitten muissa ihmissuhteissaan elämässä. Sehän on hyvin yksinkertaisesti loogista.
ei siinä mitään oikeastaan tarvita, mitään tiedettä, vaan huomio vaan elämää, niin sehän hän näkee, että jokainen maalainenkin sanoi, että eihän omena putoa kauas puusta. Että Freud oli tässä pointissa hyvin niin kuin tärkeä, ja sitten hänkin sanoi, mikä minä olen samaa mieltä, että siis se lapsuuden, ehkäpä jo sikiön aikainen elämäntila on se erittäin tärkeä, koska silloin se lapsi on kaikkein pehmein ottamaan vastaan, sitten se rupeaa sulkemaan, kovettamaan itseään aikuisena, se on sit jo niin kivikova, että se ei muuta kuin muumiomaisena kävelee tuolla kadulla ja näin päin pois. Mutta mennään tuota noin, vähän niin kuin liioiteltuna tietysti, mutta siis tämä marxilaisuus on lähempänä tätä meidän käsitystä sillä lailla, että siis yhteiskunnan vaikutus, yhteiskunnan arvojen, käyttäytymissääntöjen, toimintamallien ja miten tulee olla ja miten ei saa olla, niin nämä ohjeethan on isä ja äiti jo omistaneet itselleen, jotka on taas tullut niin kuin sukupolvelta sukupolvelle. Ja sitten siirtyy lapseen, ja sitten tietysti lapsilla on erilaisia vanhempia. Toiset on vähän tasapainoisempia, toiset on epätasapainoisempia, joka taas vaikuttaa niihin lapsiin, niin kuin, tietysti niin kuin freudilaisessa mielessä. Mutta Freud pani paljon fokusta tähän, nimenomaan tähän ydinperheeseen tai siihen miljööseen, kun taas tässä meidän lähtökohdassa me näemme niin, että siis se ydinperhe on jo muokkautunut tässä yhteiskuntajärjestelmässä, jolloin me lähdemme siis niin kuin siinä mielessä yhdistymme Marxin ajatukseen, että ensin ja tärkein elementti on yhteiskuntajärjestelmä. Sitten tulee perhe ja sitten tulee jotain muuta. Ja tässä jotain muuta, niin siinä on suuri ero minun mielestä, jos mä nyt ymmärrän, eihän näitä tiedä, että miten näitä ymmärtää, kukin tulkitsee, mutta semmoinen ero, että kuitenkin niin me näemme koko ajan, että ihmisillä on kuitenkin tahto. Tahtoon liittyy vapaus, siis ihmisillä on vapautta. Ja vapaushan on yhtä kuin vastuu. Eihän voi olla vastuuta ilman vapautta. Ja vapaushan aina aiheuttaa juuri saman suuruisen vastuun. Eli ne ovat toisensa niin kytkettyjä, että ne ovat synonyymejä, vapaus ja vastuu. Heti kun sanot yhden sanan, niin on toinenkin sana mukana siinä yhdessä sanassa. Ikävä kyllä, me emme näin tätä asiaa assosioi tuolla kadulla ihmisen kanssa, vaan kadun ihminen ajattelee näin. Vapaus on sitä, että saa tehdä mitä haluaa. Vastuu on sitä, että täytyy tehdä jotain. Tämähän on aivan järjetön niin kuin assosiaatio, ja että tämmöinen siis niin kuin kielenkäyttö on kaikilla minun tuntemissa kielissä on ihan sama sisältö kuin Suomessa, tämä väärinkäsitys. Koska meidähän pitäisi sanoa, että vastuu, jos et sinä voi vaihtaa sana vastuu vapaudeksi, niin älä käytä sitä. Jos sinä haluat sanoa Kaarle, tämä on nyt sun vastuulla, niin sano, että Kaarle, sun täytyy tehdä tämä. Minun vastuu, että mä panen sinut tekemään tämän asian. Se on niin kuin oikeaa rehellistä kieltä. Jos mä sanon sulle, Kaarle, tämä on sun vapaus nyt tehdä tämä homma, niin silloin mä annan sulle vastuun, jos mä annan sulle vapauden. Ja niin pitäisi. Eli jos sä annat mulle käyttäen sitä sanaa, että tämä on sun vastuulla tehdä, niin sä poistat multa vapauksia siihen liittyen. Totta kai. Minähän silloin rajoitan sinua, eikä voi siis, ja vien sinut pois siitä, mikä on se vapauden dimensio siinä hommassa tietysti. Jolloin näin ollen, niin tämä terminologia, sanoisin konkretisoidaan näin. Jos minä olin isä ja mulla on tytär, teinikäinen tytär, niin on hyvä, että minä en sanoisi koskaan tytärelle, että tänään on sinun vastuu pestä astiat. Vaan minä sanoisin tyttärelle, että tänään on sinun vapaus pestä astiat. Ja että pidän siitä kiinni. Ja sitten jos tytär, mitä se tuo isä oikein tuossa nyt rupesi sekoamaan. Ja sitten jos mä sanon 3 kertaa eri päivinä sille, ja sitten se rupeaa jo kiinnostuneet, että mitä tuo, mitä sä oikein isä oikein tarkoitat, että mukaan vapaus. Mä sanon hänelle, että kuule tytär, että mä olen tajunnut nyt sen, että jos mulla on vapaus tiskata,
niin silloinhan mä voin käyttää käsiäni ja taitojani, aikaani, resurssiani tuollaiseen hyödylliseen työhön. Ja ihan siis myöskin ajatella niin kuin ihan omia ajatuksia, vaikka kuunnella samalla musiikkia ja nauttia. Ja sitä paitsi se työ, mitä mä teen siinä, se on tarpeellista, se on hyödyllistä, se tekee porukan iloiseksi, se on tehty. Ja minähän teen siinä jotain hyvää toimintaa, siis niin kuin koko tämän perheyhteisön kannalta. Siis silloinhan minulla on vapaus käyttää taitojani, kykyjäni tuon asian eteenpäin viemiseen, ja että minä ajattelen tästä näin, että kiitos kun kysyit, tytär, ja sitten katson mitä tapahtuu, niin olen melko varma, että tytär rupeaa tiskaamaan, eikä tarvitse enää pyytää, eikä sitä neuvotella, eikä kiristellä ja valitella. Ja jos ei rupea, ei mitään hätää. Olipa mielenkiintoinen keskustelu tyttären kanssa. Ja varmasti sillä heräsi tietoisuus monesta asiasta, joka on sen koko elämälle hyödyllinen tietoisuus. Ei tarvitse ruveta mitään, tehdään samalla tapaa, mutta kuitenkin minä käytin tilaisuutta hyväkseni ja herätin jotain hänessä. Tämä vapauden ja vastuun polku osuu tässä meidän integraalisessa ihmiskäsityksessä sinne jotkin muut asiat listalle, niin otetaan vielä steppi taaksepäin, kun oli yhteisöperhe, jotkut muut asiat. Niin onko se, että yhteisö on jo tullut ennen yliperhettä, niin onko se ajatus siinä vähän niin kuin se, että se yhteisö tekee meidän perheistä niin samankaltaisia, että meidän pitää lähtökohtaisesti aloittaa keskustelu siitä yhteisöstä, yhtenäiskulttuurista ja vallitsevasta kulttuurista, että se perheestä keskustelu on viety jo vähän liian pitkälle, että se on niin paljon seurausta siitä. Aivan. Niin että siis se perhekeskustelu on tärkeä, mutta se, että siis kaikkein tärkein meidän mielestä on se yhteiskuntarakennelma. Ja sehän yhdellä sanallahan sitä kuvataan sanalla, Suomessakin ihan yleisesti hyväksytöllä sanalla, kapitalismi, joka tarkoittaa kilpailua, joka tarkoittaa kulutusta, joka tarkoittaa aina enemmän ja enemmän, ja kilpailuhan tarkoittaa sitä, että ihmiset kilpailee keskenään, eli jokainen on toinen toistaan vastaan. Jokainen pelkää toista, että se vie minulta, koska me elämme kilpailun itsekkyyden yhteiskuntajärjestelmässä, ja tämä, Karle, on meidän mielestämme se kaikkein suurin syy, miksi ihminen voi huonosti. Ja jos terapiassa ei tätä asiaa oteta esiin ja ymmärretä ja käsitellä, niin silloin me ymmärrämme, että silloin me olemme vieraannuttaneet asiakasta todellisuudesta. Alamme olla pihvissä, jos olen viettänyt aika paljon viime aikoina. Ennen kuin mennään tähän, jos sanotaan, että viimeinen 5-10 vuotta kapitalismin rooli mun jotenkin maailman hahmottamisen, maailman ahdistuksen, maailman onnistumisen, maailman niin kuin tulevaisuuden pohdinnan, kaiken sen ytimessä kapitalismin merkitys on kasvanut ja kasvanut viimeisen 10 vuoden aikana ja ehkä viimeisen 4-5 vuotta se on saanut jonkinlaisia niin kuin ahdistaviakin piirteitä. Missä kohtaa sun elämää ja tätä niin kuin sun elämän timelinea, missä kohtaa sä rupesit tarkkailemaan sitä kapitalismia jonkinlaisena tekijänä siihen, minkälaista elämää ja minkälaisessa niin kuin tilassa me eletään? No meillähän oli kotona siis hyvin porvarillinen koti, vaikka vaatimaton, ja isä oli hyvinkin vaatimaton. Äiti Minä vuonna sä oot syntynyt? 46. Joo. Ja just heti sodan jälkeen isä oli sotarintamalla ja äiti oli sotaleski ja silloin oli se kommunistin pelko oli valtava, ihan semmoinen niin kuin hysteerinen pelko, jonka mä ymmärrän hyvin. Ja mä olin itse ensimmäistä kertaa Neuvostoliitossa 68 ja näin, minkälaista se on siellä käytännössä, siis mitä nyt turisti voi nähdä käytännössä, mutta sekin jo pelotti, tai siis se niin kuin havahdutti näkemään niin paljon, että sen olisi pitänyt kaikki Neuvostoliiton ystävät tehdä ja katsoa sinne maahan, käydä läpi vähän sen. Mutta jätetäänpä se. Mutta mä tarkoitan sitä, että siis mä olin siis opiskeluaikana niin selvästi jo ennen niin kuin vasemmistolainen. Ja niin kuin en tiedä, muistaako joku sellaista liikettä kuin Enemmistö, joka oli jopa niin kuin tämän jalankulkija ja pyöräilijän puolustajaliike ja autojen niin kuin semmoinen. Sehän on edelleen olemassa Enemmistö ry.
Niin, ja sitten mä olin 68 vuotta Yhdysvalloissa New Yorkissa kesätöissä ja siellä oli tämä Vietnamin sodanvastaiset mielenosoitukset ja minähän olin totta kai mukana ja se koko ajan avasi enemmän ja enemmän siellä Yhdysvalloissa olo tätä niin kuin poliittista ja taloudellista tietoisuutta ja tämän kapitalismin niin kuin epäoikeudenmukaisuutta ja vääryyttä, joka tarkoittaa sitä, että se, jolla on paljon, sillä on vieläkin helpompi saada vieläkin enemmän tekemättä edes mitään työtä. Joka on varsinkin tässä nyt korona-aikana näkynyt aika paljon. Aivan, että rikkaimmat ja biljonaarit vai miljardöörit vaan tulee rikkaimmaksi ja sitten köyhäväki vaan tulee köyhemmäksi. Että onhan se niin epäoikeudenmukaista, että mä en käsitä, että ihmiset voi niinku hyväksyä tällaisen epäoikeudenmukaisuuden, joka on rakenteellinen epäoikeudenmukaisuus, lailla suojattu ja monin tavoin laihin kirjoitettu ja perustuslait ja kaikki on siihen rakennettu, että näin se pitää toimia kaikki tämä valtion järjestelmät ja talous- sosiaaliset järjestelmät. Se on ihan käsittämätöntä, ettei tätä niin kuin aseteta kyseenalaiseksi. Mutta siis siinä voisi ajatella näin, että siinä tehdään taas se jekku, tietoinen tai huomaamaton jekku, että verrataan Neuvostoliittoon. Mutta eihän Neuvostoliitossa koskaan ollut mitään sosialismia, vaan siellähän oli siis proletaarin diktatuuri, sanotaan siellä oli diktatuuri ihan niin kuin oikeasti sanottuna. Mutta se ei ollut proletaarin diktatuuri, vaan se oli tämän omaisuuskulttuurin tai siis tämän politbyrön, eli puolueen johdon, ainoan puolueen johdon diktatuuri, siis todellinen diktatuuri. Siellä oli niin kuin ero kapitalismi ja tähän sosiaalismin välillä, siellä oli se, että kapitalismissa kuitenkin on pikkusen talousvoimat ja sitten on poliittinen voima. Mutta Neuvostoliitossahan oli pantu samaan pakettiin, jolloin se oli vielä rajumpi diktatuuri kuin kapitalismin diktatuuri. Ja nythän siellä on Kiinassa nyt esimerkiksi. Niin ja sitten nythän taas, jos ajatellaan Venäjää, niin sehän on lipsahtanut vähän sillä tavalla, että se poliittinen järjestelmä voi näyttäytyä demokraattisempana, mutta se taloudellinen järjestelmä on lähes diktatuurimaisempi ihan kuin se on ollut aikaisemmin. Ja siis vähän niin kuin peitellymmin se on hoidettu. Ja Suomessa vähän vieläkin niin kuin, vähän niin kuin peitellymmin. Mutta Suomessahan on sama systeemi. Niin, mutta ennen kuin mennään tuohon, niin kun toi on mun mielestä niin superkiinnostavaa aina, että miten paljon meillä on edelleen puhetta, jossa no, just mistä sä sanoit, että kun kaiken kritiikin, niin kuin kapitalismin kritiikin perään laitetaan heti se, että haluat muuttaa Kuubaan tai Pohjois-Koreaan tai Neuvostoliittoon, että niissä on kokeiltu, mutta ennen kuin päästään sinne asti, on se keskustelu, jota ei edes käydä, että sitä kapitalismia voisi kritisoida. Aivan. Ja se mun analyysi tai jotenkin fiilis siitä, että miksi siinä on onnistuttu niin hyvin, on kaksi asiaa. Toinen on juuri se kilpailu, on näytetty se naapurin bemari ja sanottu, että sinullakin on mahdollisuus siihen, niin sen jälkeen sä et halua kritisoida systeemiä, joka mahdollisesti lupaa sulle bemarin. Ja sitten se toinen, missä kapitalismi on onnistunut, on se, että se on onnistunut kertomaan, että ei ole vaihtoehtoja. Mm-hmm. Vähän sama kuin poliittisessa järjestelmässä, ihmiset siteraa Churchillia edelleen ja sanoo, että Churchill sanoi jo, että tämä ei ole paras, mutta ei ole muita. Niin kapitalismissa on onnistuttu siinä samassa tosi hyvin. Tuolla sosialismin ja kommunismin puolen sekunnin alasampumisella Venäjä kokeili, ei onnistunut. Ja sitten se, että niin isolle osalle ihmisistä, jotka ei ikinä välttämättä edes tule hyötymään niistä kapitalismin hedelmistä, on luvattu se mahdollisuus siihen rikastumiseen. Ja ihmiset ei uskalla kritisoida sitä kapitalismia, koska se tällä hetkellä tuntuu unelmista luopumiselta. Mm-hmm, ja tämä on se, miten niin kuin mihin jotenkin semmoiseen kuolonpyörään tai spiraaliin mä oon niin kuin tähän mennessä jotenkin saanut vietyä oman tunnelmani siihen kapitalismiin liittyvän kritiikin. Kyllä, tässä on varmasti tärkeimpiä elementtejä, mitä siinä on. Ja sitten, sitten juuri tämä, että siis kun se on se ahneuden ja sen järjestelmä, jossa vahvistuu, niin sitä saadaan perusteltua tietysti darwinismilla suoraan, ja se sopii niin kuin nyrkkiä silmään darwinismin kanssa, kapitalismi, darwinismi ja tieteen logiikka. Tieteen logiikkahan, jos darwinismi on niin kuin tieteen logiikka, niin silloinhan tämä kapitalismin logiikka on niin kuin ruokkiva toinen toisiaan ihan suoraan, joka minusta on juuri se yksi virhe koko jutussa. Ja sitten onhan nyt se selvää, että siis jos ajatellaan historiallisesti, niin ajatellaan
mikä oli kapitalismia ennen, oli kuningaskunnat ja oli, sitten oli nämä feudaalijärjestelmät ja oli siirtomaakaudet ja oli keisari tai siis imperiumit ja niin edelleen. Ja sitten siis vaikka ihan niin kuin nämä heimoyhteisöt, jos mennään tuhansia vuosia taaksepäin. Niin jos katsoo sitä, niin kaikillahan näillä on se sama periaate, siis valtaa pitää ja hoitaa valtaa siten, että se saa niin kuin kaverit puolelleen, pienen ryhmän, jolla se kontrolloi sitä suurta porukkaa. Ja miten se tapahtuu, mikä on se menettely tai nimi, onko se kuningastunta, feodaali, siirtokunta tai joku heimojärjestelmä, niin se on epäluonnollinen, se sosiaalismi tai kapitalismi, ne on epäluonnollisia asioita. Se, mikä on se olennainen asia, että niin sanotussa demokratiassahan on seuraava ongelma, jota nyt nykyisin käytetään, niin kuin uskotaan, että me ollaan demokratiassa, semmoinen merkillinen uskonto on olemassa. Koska meidän demokratia, niin sanottu demokratia, ei ole demokratia suinkaan, vaan meidän demokratia on edustuksellista demokratiaa. Ja edustuksellinen demokratiahan tarkoittaa sitä, että kansa valitsee edustajat, omat edustajansa ja delegoi niille valtaansa, jotta edustajat tekee päätökset. Mutta kansahan ei tiedä etukäteen mitään muuta kuin valokuvan tuolla esimerkiksi kadulla tai televisioruudussa, ja mikä enemmän on rahaa, niin se enemmän näyttää naamaansa ja sitä sitten äänestetään, karkeasti sanottuna, yksinkertaistettuna. Jolloin se kansa ei tiedä, mitä hänen edustajansa siellä edes tiedä, mitä päätöksiä edes hän tekee. Jolloin siis ainoa semmoinen todellinen vastaorganisaatio on todellinen demokratia, joka tapahtuisi, jos sanon pari sanaa siitä, niin sanoisin tällä tavalla. Mä oon varannut sille siis 1,5 tuntia tästä keskustelusta. Me ollaan käyty viime kesänä niin hyvää ja rikasta keskustelua tästä aiheesta, että niin kuin, tää oli yksi niistä, johon mä haluan purautua sun kanssa. Just joo. Niin kuin demokratian vaihtoehdot ja ajatukset siitä, että miten sitä voidaan tehdä toisin. No jos otetaan, mä en tiedä, otetaanko tämä vaikka tässä hiukan. Lähdetään vaan, ihan sama, otetaan se vaikka tässä. Niin tuota, mä olen tätä asiaa paljon miettinyt ja paljon käynyt tästä keskustelua ja tuota, myöskin sanotaan näin, että suomalaisten yliopistoprofessorien kanssa ja näin päin pois. Ja tuota, noin, mä olen aina puolustanut seuraavaa ajatusta, että meillä täytyisi olla suora demokratia, ja sen alapuolella on edustuksellinen demokratia. Hmm. Ja suora demokratia täytyy päättää kaikki tärkeät ja rakenteelliset asiat. Ei mitään sitä, että tehdäänkö tähän puisto tai tehdäänkö tähän uima-allas tai pannaanko katua joku asfaltti tai tuommoisen. Nehän on pelkkää silmän niin kuin hämäystä, tuommoiset pikkupäätökset, niin kuin Sveitsin demokratiat, ja, että saadaanko ottaa noita immigrantteja vai ei saada ottaa ja kuinka paljon otetaan tai tämmöisiä päätöksiä. Ei ole mitään todellista merkitystä, vaan se täytyisi olla niin, että mun mielestä, jos mä voisin niin kuin ajatella mahdollista tulevaisuutta, että esimerkiksi sanotaan, hallitus Suomessa kuvitellaan, että tämä olisi mahdollista. Hallitus päättää niin, että kuulkaa, että nyt tuota noin kansa. Me ajatellaan, että meidän täytyy vähän niin kuin tätä demokratiaa niin kuin syventää ja laajentaa ja ottaa kansan mukaan tähän demokratiaan. Ja että me arvelemme näin, että juuri niin kuin Suomen koululaitoksessa on asiat, niin meidän täytyisi tehdä niin kuin miten Suomen koululaitoksessa on asiat sovittu. Eli siellähän on, puhutaan arvopohjasta, opetuksen arvopohjasta. Ja sieltä opetuksen arvopohjasta sitten rakennetaan se koko järjestelmä, jolloin näin ollen meidän täytyisi matkia tätä Suomen koululaitosta sillä lailla, että kansa päättää yhteiskunnan arvopohjasta, jolloin pannaanpas tähän arvopohjaan kansan niin kuin päätöstä helpottamiseksi vaikka 10 tai 20 sanaa ja pyydetään kaikki äänestämään. Onko tämä sinusta, tämä sana sinusta niin kuin yhteiskunnan arvopohjana hyvä sana? Ja vaikka näin, tasa-arvo, yhteisvastuu, yhteisöllisyys, rakkaus, kilpailu, kapitalismi, siis rahanvalta, sehän kapitalismihan tarkoittaa rahanvalta, jolloin pannaan, että rahanvalta, että puhutaan niin kuin selvää kieltä eikä hämätä kansaa. Jollakin oudolla sanalla. Ja sitten pannaan ne kaikki kapitalistiset arvot siihen, niin että siinä on kaikki ne arvot. Ja sitten kansa klikkaa, että tuo ja tuo on mulle sopiva arvo. Sitten katsotaan, aha,
Sieltä tuli tämmöinen. Siellä sanotaan näin, että tasa-arvo, yhteisöllisyys, niin kuin aina juhlapuheessakin puhutaan, joka tarkoittaa yhteisvastuusta, toinen toisesta huolehtimisesta. Aha, tämmöinen. Ja sieltä tuli tommoinen ja näin päin pois, että noi esiin. Ja että ihmistä pitäisi arvostaa aina riippumatta sen suorituksista, että kaikki ihmiset on todellakin tasa-arvoisia. Ootas Markuksella on jotain. Ai me hengitä mikrofoniin. Joo, no niin. No niin silloin silloin kun kansa on päättänyt tämän arvot, niin sen jälkeen hallitus sanoi, että nyt kun kansa on päättänyt, mistä me halutaan elää arvomiljöössä, arvokulttuurissa, niin nyt me rupeamme rakentamaan tätä yhteiskuntajärjestelmää. Ja me rupeamme panemaan ammatti-ihmiset ja tiedemiehet ja yliopistot tekemään ehdotuksia, että miten näitä arvoja puolustava järjestelmä, minkälainen se olisi talouselämässä, koulutuksessa, sosiaalisessa mielessä, siis yhteiskunnallisessa mielessä, terveydenhoidossa ja niin päin pois, ja rakennetaan koko järjestelmä niin, että järjestelmän lait ja säännöt ja käytännöt koko ajan tukee näitä kansan valitsemia arvoja. Ja sitten tehdään sitä lyhyt yksinkertainen kuvaus kansalle ja kysytään kansalta ja sitten vaihtoehtoja siihen, että mitä te nyt ajattelette. Ja tink, link, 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 ja sitten jolloin kansa tietää, että nyt on niin kuin tärkeissä asioissa mukana, eikä tarvitse mitään opiskella, mitään sellaista tietoisuutta erityisesti, kun vaan käytetään tämän hetken ymmärryksiä asioista. Jos ei ymmärretä, niin klikataan mitä lystetään, mutta joku tietää, ymmärtää vähän paremmin ja klikkaa, ja sieltähän se tuli esiin kansan mielipide, no sitten lähdetään siihen suuntaan. Ja sitten loput asiat on edustajilla hoidettavina, miten se pyöristä käytännössä ja yksityiskohdia, miten tehdään katuja ja onko asfaltti tai betonita ja niin edelleen. Se on heti, ei se ole kansan asia, vaan nämä suuret linjat. Mä haluan ottaa tässä niin kuin vuoden taaksepäin. Meillä on yhteinen ystävä Tuomas, eli Hökä, eli Hörssi, johon sä oot ystävystynyt tuolla Sompasaunalla. Ja viime kesänä Tuomas soitti mulle, että hei, että mä oon tavannut tyypin, joka sun pitää tavata. Ja sitten Tuomas veti langanpäistä ja sitten se vei meidät 300 saunomaan. Ja me mentiin saunomaan ja istuttiin ilta saunalla ja sitten me lähdettiin kävelemään kaupungin läpi takaisin koteihimme. Ja sitten me jäätiin sun kanssa Sörnäisiin istumaan kadunkulmaan ja puhuttiin hyvä tunti puolitoista siinä kaikesta, ja se keskustelu on mulle se, mun joku semmoinen poliittinen herääminen on tapahtunut joskus 6, 7, 8 vuotta sitten, ja mä oon viettänyt sen ympärillä paljon aikaa yksin ja pohtinut ja niin kuin yrittänyt selvittää, mikä ahdistaa ja mikä innostaa ja mitä vaihtoehtoja mä näen ja muuta. Mutta se keskustelu, mitä me käytiin sun kanssa, on ollut yksi voimaannuttavimmista keskusteluista, mitä mä oon tästä aiheesta käynyt, johtuen juuri siitä, että me oltiin täysin toisistamme tietämättä omilla tahoillamme käytetty omaa kapasiteettiamme ja yritetty miettiä vaihtoehtoja järjestelmälle ja päädytty hyvin tarkasti samoille poluille miettimään, miten asiat voisi olla. Ja niin kuin se ajatus siitä, mitä mä oon ollut tosi jotenkin voimaton ja turhautunut ja jotenkin aseettoman tuntoinen keskustelemaan tästä poliittisen järjestelmän vaihtoehdoista, nyt mä kärjestän, mutta keskimäärin kansalaisten kanssa siksi, koska se ajatus lähtee niin kaukaa siitä, että miten mitään muuta voisi olla ja ei ihmisiin pysty luottamaan ja meillä on pakko olla päättäjät, joille me äänestetään valta ja niin edelleen, niin se perusajatus siitä, joka jo nykyisen poliittisen järjestelmän toimintaa helpottaisi huomattavasti, just toimista se niin kuin kuvasit tuon ensimmäisen stepin, että ensimmäiseksi selvitetään, millaisessa maailmassa kansalaiset haluavat elää. Arvopohja. Arvopohja. Ja arvopohjasta, nyt varsinkin kun meillä on sähköiset järjestelmät ja kysymyspatteristot ja muuta, niin joku kuulija voi lähteä pilkkaamaan tai niin kuin kyynisesti suhtautumaan tuohon sun äsken esittämään version siitä, että eihän sitä nyt sanoilla voi ja niin edelleen. Ei tarvikaan. Me voidaan laittaa myös 160 kysymysten patteristo, jossa on lyhyitä tilannekuvauksia, kummalla tavalla toimisit, että yhteiskunta haluaa, tai aloitetaan niistä sanoista, että minkälaiset sanat on sinulle merkityksiä, löydetään vastinpareja ja sitten esitetään vaikka erilaisia lähestymisiä, että Syyriassa on humanitaarinen kriisi. Koetaanko me yhteiskuntana, että meidän tehtävä on osallistua maapallon
kärsimyksen vähentämiseen tai lieventämiseen niin, että se ei jäisi yksiin pieniin polttopisteisiin se kärsimys, että me koetaan, että jos me osallistutaan siihen laajemmin, niin me vähennetään sen kärsimyksen haitallisuutta, vai halutaanko me olla nationalistinen valtio, joka pitää huolta vain omista ja niin edelleen. Että meillä olisi tämän tyyppisiä portaittaisia kysymyksiä, jossa me haetaan sitä yhteiskunnan jonkinlaista käsitystä siitä, että minkälainen maa tai minkälaisessa maassa me halutaan elää, niin se seuraus, mitä sillä olisi siihen meidän päivittäispolitiikkaan, kun kaikesta ei tarvitsisi käydä niitä lukuisia niin kuin sanahelinää sisältäviä poliittisia puheita, kun meillä on se joku pohjadokumentti tai ne arvot, mistä me voidaan katsoa isoon osaan kysymyksestä vastaukset. Ja sitten sen jälkeen, kun se arvopohja on tehty, niin sieltä tulee just toi, mistä sä puhuit, että kun tulee ne tiedenpäällystykset ja tierummut ja kaikki tämä niin kuin yhteiskunnan pikkuyksityiskohdat, niin sinnehän me tarvitaan asiantuntijoita, ei välttämättä kansanedustajia. Nyt meillä on kansanedustajia, jotka on hakenut eduskuntaa, vaikka sanotaan siksi, että he ovat huolissaan kulttuuriväen tilanteesta, tai he ovat huolissaan maahanmuutosta tai mistä, mutta jos ne pääsee läpi, niin niistä tulee 100-200, joka osallistuu kaikkiin asioihin, vaikka heitä olisi alkuun kiinnostanut vain 1 tai 2 asiaa. Ja sen viime kesän keskustelun jälkeen mä oon paljon niin kuin jotenkin jäänyt semmoiseen tilanteeseen, tai niin kuin, että se oli sillä tavalla rauhoittava, että hyvä, että mä en ole ainakaan ihan täysin hullu, tai jos olen, niin sitten on muitakin. Että muutkin ovat tulleet analyysissä siihen tulokseen, että tämä nykyinen järjestelmä ei ole paras, ja on oikeasti olemassa inspiroivia, todelta tuntuvia vaihtoehtoja, joita pitää vaan ruokkia ja tutkia lisää. Ja mä oon niin kuin tässä tämän ohjelman viimeisen vuoden aikana mä oon lukuisia kertoja sanonut sitä, että mä puhun sitten demokratiasta myöhemmin lisää ja mä avaan niitä omia ajatuksiani myöhemmin, mutta kuitenkin musta tuntuu, että salaisesti mä oon vähän oottanut myös sitä, että mä saan sut vieraaksi, että mä voin jatkaa vähän sitä keskustelua ja jatkaa sitten sen jälkeen. Mutta muistaaksä, missä kohtaan sulla on alkanut jotenkin, missä kohtaan sä oot ruvennut havahtumaan siihen, että tämä, mitä meille tarjotaan demokratiana, tai mitä me pidetään näin niin kuin yhteisöllisesti ainoana vaihtoehtona, niin missä kohtaa sä oot alkanut kyseenalaistaa sitä, että ehkä tämä ei ole ainoa tai ehkä tämä ei ole paras? No kyllähän se on ollut siis aina mielessä nuoruudesta lähtien. Mitä sulla on sattunut lapsena? Mitä sulla on sattunut nuorena, että sä oot mennyt niin poikkiteloin näitä annettuja vastauksia niin kuin kohtaan? No en tiedä se kyllähän se kuuluu niin kuin nuoruuteen silloin, siis että silloin havahtui jokainen meistä tähän epäoikeudenmukaisuuteen, missä me eletään, ja että sitä haluttiin niin kuin korjata, mutta silloin oli se just se Neuvostoliitto, mörkö oli semmoinen, joka paljon niin kuin pidätteli sitä, ja tavallaan se samalla provosoi, että siinä oli sekä pidättelevä että provosoiva elementti mukana, ja tietysti se kapinahenki, kun nuorenahan se on siis minusta niin kuin tässä yhteiskunnassa, en tarkoita Suomea, mä puhun nyt niin kuin länsimaisesta yhteiskunnasta, oikeastaan kaiken maailman yhteiskunnista, niin nuori on aina sen verran terveempi yksilö kuin aikuinen, että se kapinoi tähän aikuisen maailmaan menemistä, koska tämä aikuisen maailma on niin tukahduttava, ja se nuoruuden into, innostus, rakkaus, ihastus elämään, se tapetaan niin äkkiä ja niin lujasti, ja vaikkei sitä älyllisesti niin kuin tajua, mutta sen tiedostaa, kun katsoo omia vanhempia ja sitä kavereita, niitä nuoruuden kavereita, siis Fernando Pessoa, portugalilainen kirjailija, ajattelija, hyvin tärkeä kirjailija, siis portugalinkielisessä maailmassa, tietysti kuollut jo 10 vuosia sitten. Hän kirjoitti jotenkin näin sellaisessa kirjassa, jonka nimi on Desasossego. Eli siis, miten se suomeksi, se tarkoittaisi jotain, niin kuin, sanotaan yksinkertaisesti, se olisi niin kuin rauhattomuus. Joo, levottomuus, rauhattomuus. Levottomuus, jotain tuollaista. Niin levottomuus on ehkä vielä parempi sana, joo. Ja hän kirjoitti näin, että on tämmöinen tarina siihen sisältö, että siinä kirjassa hän kuvaa näin, että tämmöinen, oliko se lehden toimittaja, oli siellä toimituksessa työssä, ja siellä toimituksessa oli semmoinen juoksupoika, nuori kaveri. Ja sitten se lehden toimittaja, niin se tykkäsi, että tämä kaveri oli kamalan kiva, kun se oli aina avoin ja aina innostunut ja elämänhaluinen, ja ei ollut pahaa päivää hänellä tällä kaverilla, tällä nuorella kaverilla, ja
sitten se muutti sitä, muutti työpaikkaa, ja sitten parinkymmenen vuoden kuluttua sille tuli mieleen, että no nyt, että niin tulikin mieleen se kaveri, joka oli siellä, se juoksupoika, että mitähän sen elämään mahtaa nyt kuulua. Ja sitten se pohti näin ikään, että kato niin, että sillä on varmaan perhe, sitten sillä on varmaan joku asuntolaina ja autolaina, ja sitten sillä on ja noin, että sen pitää noin ja noin, ja noin ja noin. Aha, sitten hän on tullut ihan normihenkilö, ja että sehän on kuollut, siis elävänä kuollut. Ja että oikeastaan, jos ajattelee tätä maailmaa, niin tämähän tapahtuu oikeastaan kaikkien nuorten kohdalla noin 20-vuotiaana. Että siinä vuosivaihteessa se nujerrus sitten niin kuin tapahtuu lopullisesti. Huomaamatta, mutta niin kuin melko varmuudella. Mm. Ja niin kuin merkittävällä tavalla se elämä muuttuu. Ja kun mä luin tämän, eli mä tämähän on just niin kuin mäkin itse olen tuntenut, vaikka en ole sitä ajatuksen tasolle osannut panna eikä uskaltanut ajatella. No, mutta tämä kaveri näki sen ja pani vielä paperille. Voi että, kyllä oli hieno. Ja tämä on se minusta, jota nuoret kapinoi. Ne tiedostaa sen, että tähän putkeen meitä työnnetään. Ei ne älyä sitä, vaan se on tunteen tasolla, syvemmän tietoisuuden tasolla. Ja ne kapinoi sitä, vaikka vanhemmat olisi kuinka hyviä, niin kapinoi, koska ne tiedät, että kohta mä joudun luopumaan elämästä. Itsekirjoitetusta tai itsesävelletystä elämästä. Siis vapaudesta, niin. Joka vapaus on vastuuta ja vastuu on vastuullisuutta, muistetaan se. Siis vapaus on vastuuta, siis vastuullisuutta, eli rakkautta. Vapaus on synonyymille sana rakkaus. Kun äsken sä puhuit tuosta aikuistumisesta ja siitä aikuisuuden ansasta, niin sitten mulla tuli mieleen noin meidän aikaisemmat keskustelut siitä vapaudesta ja vastuusta, että eikö aikuisuuden käsite, miten se meille esitetään, niin eikö se liity just siihen vastuuseen väärin ymmärrettynä. Siis. Eli meille esitetään aikuisuuden myötä, meille esitetään vain vastuu, meille ei esitetä enää vapautta. Eli siis toisin sanoen ei esitetä vastuuta, vaan esitetään pakko. Velvollisuus. Ei, vaan esitetään pakko, koska velvollisuus niin. On kaunis sana ja se tarkoittaa, jos minä toimin velvollisuuden tuntoisesti, niin minä toimin rakkaudellisesti. Mm. Velvollisuus on rakkaus, velvollisuus on vapaus, aivan niin kuin vastuu. Mutta siis aikuisen elämä on pakkojen ja täytymisten ja rajoitusten maailma. Mm. Joo, ja se just se, mistä aikaisemmin niin kuin sä kuvasit sitä, että se... Että meillä on paljon sitä vastuusanan käyttöä, josta se vapaus on jätetty pois. Jolloin se on ihan väärä asia. Joo. Se muuttaa ihan, siis se keikauttaa koko logiikan ihmisen päässä nurin niskoen. Ja silloin sille tulee just se, että siltä viedään niin kuin vapauden kosketus vapauden tunteeseen, huomaa se. Tällä konstilla viedään ihmisestä niin kuin se tietoisuus ja tunne vapaudesta pois. Mä selitän tämän toiselta kannalta. Tämä on hyvin tärkeä, minun mielestä erittäin tärkeä elementti, koska sanotaan, me ollaan tässä, jutellaan kahdesta, eikö niin? Ja sinä sanot sitten jotain vähän niin kuin kriittistä tai jotain vähän sellaista, joka loukkaa minua. Jolloin minä syytän sitten sinua, että mielessäni tietysti, että nyt se sanoi, se loukkasi minua, se niin kuin jotenkin alensi minua. Ja kyllä nyt mä olen niin loukattu ja mä olen niin vihainen, että mä olen näin loukattu. Niin katos, meidät on opetettu siihen, että minä syytän sinua, että minä tunnen loukkaantuneisuutta. Eikö se ole ihan järjetöntä? Niin kuin sulla olisi valta minun tunteesi ja kontrolli minun tunteesi, luojan kiitos, ei ole, eikä tule olemaan. Eli siis minähän olen, eikö ihmisestä sanotaan näin, että ihminen on ihan vapaa ajattelee, mitä se vaan ajattelee, mutta puhua ei saa, kirjoittaa ei saa, se on ihan eri asia. Mutta ajatella saa, kun eihän sitä diktatuurika voi nähdä, mitä minä ajattelen. Mutta paperilla ja sanoeksi ei saa sitä muuttaa diktatuurista, mutta ajatella voi, eikö se ole ihan vapaa? Samalla laillahan minä olen täysin vapaa tuntemaan, mitä mä tunnen. Jos mä tunnen vihaa, tai mä tunnen kateutta, tai ilkeyttä sinua kohtaan, tai tunnen mitä tahansa, vetovoimaa tai jotain muuta, niin totta kai mä saan tunteeksi. Mä saan tuntea ihan mitä mä tunnen. Se, että sitten
kerroks mä sun tunteessa, lähestyks minä sinua, jos on sellainen tunne, niin se on ihan eri asia. Eihän me silloin ole vapautta tehdä mitä me halutaan, mehän täytyy aina toimia toista kunnioittaen, jolloin mut tunteessa mä olen täysin vapaa. Nyt meiltä on tässä yhteiskunnassa, mä tarkoitan maailmanlaajuisesti, globaalisesti ja historiallisesti, meidät on ohjattu siihen kaikissa valtajärjestelmissä. Siihen, että minä syyllistän sinua. Katos, kun minä syyllistän sinua, niin minä delegoin vapauteni sinulle. Ja kun minulle ei ole vapautta, minä haluan delegoida sen sinulle, niin sinullahan on valta minun, eikö niin? Jolloin mä olen niin kuin alistanut itseni sinulle, ja tämä on se meidän yhteiskunnan logiikka. Ja tämä kuuluu siihen, mitä jo Rooman valtakunnan aikana 2000 vuotta sitten puhuttiin niin selvästi, hajoita ja hallitse, jolloin kaksi elementtiä, mitkä tässä on jo tullut esiin, hajoita ja hallitse periaatteen työkaluina on se, kilpaillaan. Pannaan kansa kilpailemaan, niin silloinhan ne on ne toisia vastaan. Sitten tehdään niin, että pannaan kansa syyllistämään toinen toisiaan, että niistä tulee vihamiehiä, niin silloinhan ne on hajotettu kansa. Jolloin kansa syyllistää aina toinen toistaan, niin kaikkihan on toisessa vihamiehiä. Jopa aviopari on toisessa vihamiehiä ja viettää 24 tuntia päivässä miettiä sitä, että kuinka tämä toinen on minua kohta ilkeä ja hylkeä ja koko ajan minä ja tätä. Tai että miten minun tarpeet ja oikeudet toteutuu tässä parisuhteessa, aivan, suhteessa tuon toisen ihmisen tarpeisiin ja oikeuksiin. Silloin kun puhutaan pitkäaikaisista toimintamalleista ja semmoisista kulttuurisista toimintahaarukoista, jotka on nähtävissä vuosisatoja tai jopa vuosituhansia taaksepäin, niin ensinnäkin on ymmärrettävää tai on inhimillistä ymmärtää se, miten vähän niihin välillä kohdistuu minkäänlaista muutospainetta ja ajatusta, koska ihmisiä on opetettu niin vahvasti se ajatus, että jos joku asia on aina ollut niin, niin se ei voi olla toisin. Mutta se, mikä tekee mielenkiintoiseksi, on esimerkiksi se, että nyt näyttää vahvasti siltä, että romanttiseen parisuhteeseen ja romanttiseen rakkauteen ja perhekäsitykseen ja niin kuin parisuhteiden muodostumiseen ja parisuhteen purkautumiseen alkaa tulla uusia ajatuksia sitä myötä, kun meidän ympäröivä hyvinvointiyhteiskunta mahdollistaa sen, että perheen tehtävä ei ole enää pelkästään se, että mies metsästää ja pitää sudet loitolla ja äiti lämmittää kodin ja valmistaa ruoan. Meillä on niin kuin varaa ja mahdollisuuksia muunkinlaisiin perhemalleihin. Ja sitten se, että se on murtunut. Meidän romanttinen rakkauskäsitys, romanttinen niin kuin parisuhdekäsitys on muodostunut vuosisatoja ja vuosituhansien aikana, jolloin maailma on ollut tietynlainen ja se on vaatinut siltä suhteelta jotain. Nyt yhtäkkiä meillä on, niin kuin, se ei olekaan enää vääjäämättömyys tai se ei ole enää maailman asettama vaatimus. Mutta sitten kun puhutaan tällaisista asioista, kuten esimerkiksi just, niin siis mitä yritin sanoa tuossa on se, että ympäröivä maailma on muuttunut viimeisen 100 vuoden aikana niin paljon, että me joudutaan miettimään ihmisyyteen liittyviä kokemuksia, tai ei ehkä mieluummin joudutaan, vaan saadaan miettiä ihmisyyteen liittyviä kokemuksia uudella tavalla. Niin jos sä puhut tosta, kun sä puhuit, että meidän koko niin kuin tämmöinen generalistinen yhteiskuntajärjestelmä ja ajatus ihmisyydestä ja olemisesta, niin tämä tunteiden siirtäminen ja vastuun siirtäminen ja kaikki tämä, niin mikä on siihen liittyen meidän maailmassa muuttunut, että meillä olisi nyt tilaa ja mahdollisuus kyseenalaistaa tai miettiä sitä uudella tavalla? No ainakin sanotaan niin kuin näennäisellä tasolla, niin kuin sinäkin puhut, että siis minun mielestä nythän, jos ajatellaan tätä parisuhdelogiikkaa, mitä me elämme ja ydinperheen logiikkaa, joka me elämme, niin siis se keskeisin elementti siinä minusta on sen lisäksi, että siihen liittyy tietysti seksuaalinen attraktio ja rakkaus totta kai, mutta keskeisenä elementtinä siinä on ikävä kyllä omistus, koska silloin kun minä saan sinusta kirjat, että sä olet minun, niin sä olet minun. Silloin sä et kyllä lähde mihinkään muualle tästä. Ja se, että jos mä en ole yhtäkkiä sinun, niin se on sinun itsetunnoltasi pois. Tai itse arvolta pois. Aivan. Eli siis se omistuksen elementti on siinä, joka tuhoaa juuri sen rakkauden, jolloin puolet avioliitoista päättyy eroon, ja se puoli, joka jää jäljelle, niin sitä ainakin puolet on vaan sen takia, että on raha ja lapset tai jotkut muut taloudelliset sekundaariset tekijät. Tai näin on ollut tapana tehdä. Niin. Eli siis hyvin pieni osa, ehkä sanotaan
jos hyvässä lykyssä 20% avioliitoista on niin kuin todellisella tunnepohjalla olevia liittoja, en tiedä, en osaa yhtä arvioida, mutta ainakin 75% on jotain muuta kuin sitä. Niin ja voihan avioliiton tunnepohjaisuus tai muu, niin voihan sekin ajan kanssa muuttua. Voihan avioliitosta ensimmäiset 10 vuotta olla hyvää tunnepohjaista rakkautta. Totta kai, ja silloinhan se on 10 vuotta erittäin tärkeä ja niin. Hyvää aikaa ja rikasta, ja se on se. Tässä tulee mieleen se, mitä että ranskalainen antropologi Claude Lévi-Strauss teki Brasiliassa antropologisen tutkimuksen ja oli muun muassa siellä Etelä-Brasiliassa Mato Grosson osavaltiossa ja tutki näitä intiaaniheimoja. Ja sitten hän totesi, että oli 1920-luvulla, 100 vuotta sitten, niin minusta hän havaitsi hyvän esimerkin siitä, jota minä pidän niin kuin mielenkiintoisena vaihtoehtona, että siellä oli tämä tämmöinen heimo, jolla oli tällainen elintapa, että niin kuin sanotaan, siellähän edetään sellaisessa kolhoosissa, kyläkolhoosissa, jossa on se suuri kyläpiha ja siinä sitten sellainen suuri rakennus ja sitten siellä asuu kaikki perheet sen yhden rakennuksen sisällä ja sitten siellä semmoinen periaate, että siellä parin muodossa se tapahtui ihan luonnollisella tavalla, eikä mitään seremonioita, ja oltiin sitten yhdessä, ja sitten tuli lapsia, ja sitten kun jompikumpi sitten johonkin muuhun, niin lähti johonkin muuhun suhteeseen. Oli se sitten vuosia tai mitä se suhde, mutta se kesti sen kuin kesti. Ja sitten, että kaikki lapset oli kaikkien lapsia. Voi että kuule, tämä on kaunis minusta, että jos minä esimerkiksi, mä panen nyt tämän Suomeen tähän, me ollaan nyt Kallios vai mikä tämä on? Vallilas. Niin täällä Vallilas, kun jos minä menen tuonne ulos ja katson niitä lapsia tuolla kadulla, jos minä tunnen, että nämä kaikki on minun lapsia, niin minähän rakastan niitä kaikkia, eikö niin? Ja haluan kaikille tehdä hyvää, jos vaan siis siinä tilanteessa niin kuin, ja kulttuurissa on mahdollista tehdä hyvää. Että minä en pidä omia lapsiani niin kuin jotenkin erikoisempina. Totta kai mä huolehdin heistä ja rakastan heistä, ja vaikka vähän enemmän kuin muista, mutta että kaikki lapset on minun lapsia, jolloin että meillä olisi sellainen niin kuin universaalinen rakkaus, ei minun vaimoon, ei minun lapsiin, vaan paljon universaalisemmin, niin kuin kaikkeuteen, koska silloinhan, jos ihminen kokee universaalista rakkautta, universaalisuus tarkoittaa sellaista niin kuin yleismaailmallista ja parhaassa tapauksessa yliplanetaarista, eli galaksisuutta rakkautta, joka menee siis niin kuin äärettömyyksiin, niin silloinhan ihminen on yhteydessä äärettömyyteen. Ei arkipäivässänsä, jollain tasolla kuitenkin, jolloin silloin kun ihminen kuolee, niin se kuolemahan tarkoittaa silloin, että minä yhdyn niin kuin selkeämmin vielä kaikkeuteen, missä minä jo itse asiassa olen. Ja minusta tuli yksi kaikkeuden kanssa, joka on se kaikkein suurin onnellisuuden klimaks, jota voi ihminen nyt kokea. Se on ihan, minusta niin kuin tuntuisi niin kuin ihan selvältä asialta, en ole sitä vielä kokenut, mutta mitä mä ymmärrän näistä, että just siis se suuri rakkaus, laaja rakkaus, se on niin kuin mä sanoisin näin, se on niin kuin semmoinen krooninen orgasmi. Kroonistunut orgasmi. Aivan. Toi Lévi-Straussin ajatus siitä, tai se sen huomio siitä kaikkien lapset, kaikkien rakkausajatuksesta, niin se on hyvin samansuuntainen kuin mitä mun jotenkin vaan semmoinen niin kuin prosessi, kun mä oon yrittänyt miettiä sitä, että kun mä olen itse erovanhempi, mä tulen perheestä, jossa vanhemmat on edelleen yhdessä, mutta mä olen itse eronnut lasteni äidistä. Ja mä olin 17 vuotta mun lasten äidin kanssa yhdessä, mä vietin niin kuin hyvän puolikkaan elämästäni yhden ihmisen kanssa, ja mä oon nähnyt myös sen niin kuin parisuhteen ajatuksen, mutta sitten sen oman eron myötä mä rupesin miettimään eroja ja eroperheitä ja erovanhemmuutta ja kaikkea sitä, ja sitten kun katsotaan tilastoja, just tämä, että yli puolet avioliitoista päättyy eroon, ja mikä ikinä se luku onkaan niiden suhteiden pohjalle, jotka eivät mene naimisiin ja niin edelleen, niin sitten kun mä projisoin ja mietin sitä ajatusta pidemmälle ja niin kuin vuosikymmeniä ja vaikka vuosisatoja eteenpäin, niin koko ajan loogisemmaksi se muuttui se ajatus siitä, että se mikä pienenee tai himmenee on se ajatus minun lapset ja mikä kasvaa on se ajatus meidän lapset. Et meillä on se yhteisöllinen ajatus niihin lapsiin ja nythän meillä on niin kuin että me ollaan menty siinä lapsissakin siihen niin kuin omistus, sijoitus, tuotto,
outo, niin kuin, siis tämä, että me vanhempina seistään jalkapallokentän laidalla ja huudetaan, että minun pojalle peliaikaa. Niin kuin, että me laitetaan omat lapset kilpailemaan muiden lapsia vastaan ja oma vanhemmuus kilpailemaan muiden vanhemmuutta vastaan. Ja se, että, niin kuin, että jos jalkapallopelissä toisen lapsi tulee mun lapsen niin kuin kintuille jossain kulmakähinnässä, niin se on ilkeä lapsi, joka satuttaa minun lapsia, ei niin, että lapset leikkivät jotakin sattuu. Ja siinä on niin kuin tämä. Ja se, minkä mä huomasin aika varhaisessa vaiheessa, kun mä itse perheydyin, mulle tuli kaksi lasta ja mulla oli puoliso ja me asuttiin näin, niin mä huomasin sen, että se meille opetettu perhemalli perustuu taas jälleen kerran siihen me-ne-jakoon. Että me luodaan se me, joka on se meidän perhe, joka on vähän niin kuin konfliktissa ympäröivän maailman kanssa. Hajoittaja hallitsee. Joo. Ja kun tämä, musta on itsestä ruvennut tuntumaan koko ajan enemmän ja enemmän, että lähes kaikkien isojen yhteiskunnallisten ongelmien ytimestä löytyy se me-ne-ajattelu. Siis hajoite ja hallitse omistus, kilpailu, syyttely. Joo, ja sitten se, että kerrotaan sille omalle porukalle, että jossain on noi pahat. Ja meidän pitää, niin kuin tämä näkyy poliittisessa puolueessa aivan, täydellisellä tavalla. Aivan, muita. Joo, ja kerrotaan sitä narratiivia niistä pahiksista. Perussuomalaiset puhuu maahanmuuttajista, vasemmistolaiset puhuu perussuomalaisista, perheet puhuu muista, ja niin kuin kaupungit puhuu muista kaupungeista, jotka tahtovat meidän veroäyrää ja kaikkea, että joka paikassa jaetaan tätä me-ne-ajatusta. Ja siinä on niin kuin vahvasti se tuntemus siitä itsellä, että se kaikki tämä me-ne-ajatus ja ihmisten jakaminen näihin niin kuin hyvin ja pahoihin ja kaikki, että se on kaikki jälkeä maailmasta, jossa näin oli loogista tai näin täytyy olla tai näin tarvittiin, mutta se on jo vuosisatojen takaista. Mutta me edelleen toistetaan niitä samoja malleja. Ja tässä mielessä niin kun, siis olisi tärkeää, että tämä psykoanalyyttinen tai psykologinen melko laajasti hyväksytty käsitys on se, että tuota noin, kaikkea mitä minä näen sinussa on myöskin minussa ihmisenä. Ei siis mä tarkoitan toimintana tai käytöksenä tai siis niin kun fyysisesti, vaan niin kun psykologisena tai siis niin kuin henkisenä elementtinä, että kaikki se inhimillinen rikkaus, mitä sinussa näkyy, rohkeus, aloitteellisuus, rakkaus, iloisuus, eettisyys, esteettisyys, kaikki mitä me voimme nähdä sinussa inhimillistä rikkautta, niin kaikkia sitä on minussa totta kai. Jos minä en näki, siis minähän en kykene edes sinussa näkemään sellaista, jolla ei olisi jotain vastakohtaa minun sisimmässäni. Se niin kuin kalahtaa minussa johonkin, se minun tietoisuudessa sitä, mitä minä näen sinussa. Nyt jos minä näen, että minähän en voi nähdä sinussa mitään, jolle ei ole mitään vastakohtaa täällä, se ei kosketa minua, se ei osu minuun millään tavalla. Jolloin tuota, noin kaikkea, mitä minä näen sinussa, on myöskin minussa. Samat siis henkisen psyykkisen rikkauden suhteen tai sitten myöskin niin kuin puutteiden suhteen, koska kukaan ihminen ei ole missään yksittäisessäkään inhimillisessä tekijässä täydellinen virheetön. Oli se rehellisyys, rakkaudellisuus, vastuullisuus, rohkeus tai luovuus tai mikä tahansa se inhimillinen rikkaus, jota me haluamme tuoda esiin ja kuvata, jolloin meissä kaikissa on kaikkien inhimillisten tekijöiden puutteita. Toisessa paremmin kehittyneinä, eli vähemmän puutetta jostain, esimerkiksi keskittymiskyvystä, ja toisessa enemmän. Mutta ei ole ihmistä, jolla ei olisi keskittymiskykyä esimerkiksi. Niin kuin ei ole koulussa luokassa yhtään oppilasta, jolla luokassa ei olisi keskittymiskykyä. Mutta tämä lapsi on rauhaton ja se tarvitsee huomiota. Silloinhan täytyisi se asia huomioida, että se tulee kouluun jo rauhattomuuden, kapinallisuuden hengessä, sille ei ole asiat hyvin. Ja se haluaa rakkautta niin kuin minäkin haluan, sinäkin haluan, jokainen me halutaan rakkautta, eikä koskaan ole riittävästi rakkautta, jolloin me halutaan sitä. Ja voihan olla, että minun perheessäni ainoa tapa, jolla mä sain huomiota, eli rakkautta, oli silloin, kun mä tein jotain väärin. Silloin, kun minua moitittiin, niin kuitenkin se oli huomiota. Jolloin kun isä oli vihainen minulle, niin se oli huomiota, eli siis kuitenkin rakkautta. Jolloin minähän siirrän niin kuin sen transferin sinä niin kuin koululle, kun opettaja on minulle vihainen, kun luokkatoverit on minulle vihaisia, niin se on rakkautta.
vaikuttaa. Hjalmar Söderberg, ruotsalainen kirjailija, kirjoitti tästä Dr. Glass-nimisen kirjan, siis tohtori Lasi, suosittelen, niin kauniisti ja niin suoraviivaisesti tämän psykologisen rakenteen, että en ole missään psykologisessa kirjassa nähnyt sitä niin kauniisti kirjoitettuna. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että jos ponen vielä tähän käytäntöön näin, että jos vaikka Kaarli sinä olet tämä minun oppilaani sillä luokassa ja sinä olet se, joka koko ajan haet rauhoittamasti huomiota ja hääräät sille ja tärvelet sen luokan niin kuin keskittymiskyvyn, niin silloinhan minun ei missään nimessä pitäisi moittia sinua mitenkään, eikä käskeä, eikä kritisoida sinua, vaan minunhan pitäisi auttaa sinua heräämään sinun keskittymiskyvyssä. Sinussa on se kyky, mutta sinä olet vain niin kuin poissa siitä kyvystä estynyt. Eli sun tehtävä olisi tietyllä herättää tavalla se, kuljettaa mut sen keskittymiskyvyn luo tai auttaa mua niin kuin tarttumaan siihen keskittymiskykyyn, mitä näin mulla on. Se tapahtuu näin. Hyvin yksinkertaisesti. Kaarle, tiedätkö mitä Kaarle? Nyt mä puhun hiukan konstikkaasti. Kaarle, tiedätkö mitä, että sinä herätät minussa tietoisuuden, iloisuudesta ja rohkeudesta sekä keskittymisestä. Terve. Ja mä lähden pois. Sitten mulla oli yksi, se sana, minkä mä tähän laitoin, oli se yksi, se avainsana, se oli keskittyminen. Sinähän olet koko elämäsi kuullut, että sä et sitten keskity yhtään, sulle mitään keskittymistä, kun sä oot aivan kelvotuksen, että yhtään keskity, jolloin sä olet aivan täynnä, että sä olet aivan niin kuin jo tukehtumaisillasi koko tähän keskittymispuutteeseen, ja sä olet jo leimaantunut, sut on jo niin kuin iskostettu siihen, ja nyt minä opettajana sanon sinulle hyvin ystävällisesti ja vakavasti, että Kaarle, sinä herätät minussa. Huomaa, mä puhun itsestäni eikä sinusta. Sinä herätät minussa tietoisuuden, rohkeudesta, iloisuudesta ja keskittymisestä. Mutta nyt mun täytyy lähteä, sori vaan, hei, ja mä lähden pois. Ja mä jätän pallon sinulle, ja mä jätin sen selkeästi, niin kun sinä voit kuvitella, että sinä suhtaudut, että mä olin ironinen. Mutta sähän tiedostat, että mä en ollut ollenkaan ironinen, koska ei mulla ollut mitään ironiaa. Mähän puhuin niin kuin mä uskon ja ymmärrän, ja mä olen jo luokalla kertonut tämän, mitä me äsken puhuttiin. Jokaisen ihmisen on kaikki rikkaudet. Niin siis silloinhan se on selvää, että mä voin sen sanoa jo niin kuin loogisuudenkin nimessä. Ja kun mä sanon sulle tätä pari kertaa, niin susta tulee mun paras kaveri siellä luokalla. Minä muutin sun elämän. Mä nyt yksinkertaistan ja dramatisoin tätä tietysti, että se ei aina käy tietenkään näin helposti, kun nyt mä olen koko päivän selvä asia. Mutta mä olen niin monta kertaa kuullut opettajien sanovan mulle tämän, että se oli aivan käsittämätön seuraus, mitä siitä aiheutuu. Mutta tämä on niinku ehkä just se yhdistävä tekijä. Mä oon saanut sun kanssa keskustella aikaisemmin vain sen yhden illan, ja sitten mä oon lukenut joitain sun artikkeleita ja joitain asioita, ja niinku vähän saanut kiinni siitä, millä tavalla sä ajattelet ja pedagogisoit asioita ja sä teet työtä paljon yläasteilla ja kouluissa ja opettajien kanssa tällaisissa asioissa, niin ehkä se tärkein pointti ei olekaan tarttua siihen, että toimiiko toi yksittäinen esimerkki juuri tuollaisena kaikkiin lapsiin vai ei, vaan se kontrasti, mitä se tarjoaa siihen malliin, mitä me toimitaan keskimäärin. Mutta mä haluan ottaa nyt askeleen, kun tää oli yksi, mistä mä halusin puhua sun kanssa, askele taaksepäin siihen, kun sä puhuit tästä, että se mitä me näemme toisessa on jotain, mikä herättää meissä itsessä, ja jos ei sille ole vastinkappaletta, niin sitten se homma menee vähän niin kuin rikki. Niin, kun sitä ei ole silloin. Niin, sä oot kirjoittanut kirjan Miten kohdata vihaa ja ilkeyttä. Niin. Ja tää on ollut, Markus, vaihdat sä kameraa yksi, niin mä voin näyttää katsojille näin. Miten kohdata vihaa ja ilkeyttä, Pertti Simula, keinot vaikeisiin tilanteisiin, menetelmä ihmissuhteiden avaamiseen. Tää on, jos mä etsin yksittäistä psykologista haastetta, syytä miksi mä oon käynyt terapiassa, syy mikä, tai asia mikä on hämmentänyt mua ihmisyydessä viime vuosina eniten, on ollut mun kyky tai kyvyttömyys kohdata vihaa ja ilkeyttä, ja toisella puolella se, että kun musta tuntuu, että mulla on vähän niin kuin kyvyttömyys kokea sitä vihaa itse.
Ja tämä kysymys on moninainen ja tämän vuoksi, tämä niin kuin oikea vastaus haetaan vuosien psykoterapiassa tai mitä tahansa, mutta tähän aiheeseen liittyvää yleismaailmallista keskustelua. Ensimmäinen osa on se, että mä oon kuullut paljon yhteiskunnallista puhetta vuosien varrella ja semmoista niin kuin naistenlehtiotsikkotason puhetta vähän niin kuin siitä, että ihminen ei voi elää täyttä elämää kokematta vihaa tai ihminen peittää, valehtelee tai huijaa elämäänsä jollakin tavalla, jos ei se tunne aktiivista vihaa tai se sulkee sen vihan pois. Ja mä oon niin yrittänyt tuijottaa sitä puolta itsessäni ja penkoa ja niin antaa sille rakoja ja miettiä, että mitä mun vihalle tapahtuu, jos ei synny. Mulla on nyt viimeisen parin vuoden aikana tapahtunut pari sellaista niin selkeää väärinkäytöstapausta, jossa joku ihminen on toiminut tosi tosi ikävästi. Mä en voi tietää, onko se toiminut ilkeästi, kun mä en ole saanut vastauksia, mutta että on toiminut tosi ikävästi mua kohtaan tavalla, joka on aiheuttanut mulle suuria vaikeuksia henkilökohtaisessa elämässä. Ja mä en ole löytänyt sen asian käsittelystä itsestäni vihaa sitä ihmistä kohtaan. Niin voiko tämä tunne tai sen puuttuminen olla syy siihen, minkä takia mun on myös niin hankalaa ottaa sitä vastaan, jos mä koen sitä jonkun muun ihmisen mulle osoittamana? Totta kai se voi olla, mutta ei välttämättä. Okei. Se voi olla, että jos minähän en sinua tunne, mutta hypoteettisesti voidaan ajatella näin, että siis sä olet sen verran tasapainoinen ihminen, että sä olet niin tietoinen syvästi, tunnepitoisesti, ei vain älyllisesti, vaan tunnepitoisesti niin tietoinen, että toisen syyllistäminen ja tuomitseminen on erittäin tuhoavaa toimintaa, varsinkin omaa itseä kohtaan, jolloin sä niin kuin et lähde siihen linjaan ollenkaan, vaan sä katsot sitä tilannetta ja arvioit, että mikä tässä on nyt se viisaan asia toimia. No totta kai me aina joku, siis ainahan me, niin kuin mä luulen, että sen sä huomaat, että kyllä itse asiassa ainahan meitä välillä ärsyttää ja potuttaa joku asia, mutta se on ohimenevästi ja näin päin pois, että sellaistahan tapahtuu ainakin minulla, mutta ehkä ei sinulla, mutta minulla ainakin tapahtuu. Mutta että jos mä kerron henkilökohtaisen esimerkin, niin se parasitiassa, niin mulle tapahtui semmoinen juttu, että mä jouduin niin kuin tämmöisen kidnappauksen kohteeksi, niin kuin sanotaan virtuaalikidnappaus, jolloin nämä rikolliset soitti mulle ja siellä oli niin kuin mun tytär, joka huusi, isä, että mä olen rikollisten käsissä ja mun vaadan verta ja mä olen aivan kauheita ja se huusi, niin siellä jää itku kurkussa, niin kuin mun tytär oli siellä puhelimessa, puhui näin. Ja minä hölmö uskoin, että se oli mun tytär. Ja Natassa, onko se Adriana vai Natassa, ja missä sä olet, mitä on tapahtunut? Minä sitten kauhistuin kamalasti ja sitten kun ne kuuli, että mä sanon Adriana, niin heti puhelin siitä miehen, täällä on sinun tyttärsi Adriana on meidän käsissä täällä. Jolla mä menin siihen lankaan, että mä uskoin. Sitten mä olin 2 päivää, ei 2 päivää, vaan siis 8 tuntia, heidän kauko-ohjauksessaan puhelimen välityksellä. Ja missä Adriana oli oikeasti silloin? Täh? Missä Adriana oli oikeasti silloin? Adriana oli ihan muualla. Ja. Ei se ollut näiden käsissä, mutta minä uskoin 28 tuntia. Ja mä joudun tekemään siis sellaisia asioita, joita mä en olisi ikinä uskonut, että mä joutuisin tekemään. Ja mä tein. Ja sitten mä joudun sitten yötäkin nukkumaan. Haluatko puhua tästä, millaisia asioita sä joudut tekemään? No, ei mitään semmoisia kauheuksia, mutta että siis, että sanotaan tärkein asia, yksinkertainen asia, että mä joudun kaikki tyhjentämään kaikki rahat, mitä mulla oli, ja sitten mä vielä velkaa, ja että lähdetään ne kaikki niille, ja sitten että mä joudun menemään hotelleihin, ja olemme yötä, ja ostamaan sitä ja tätä, ja mä vaan koko ajan pelkäsin, että jos mä joudun niiden kanssa kasvokkain, niin sitten se vasta tulee vaikeaksi. Mm. Ja mulla oli vaan se ainoa tavoite oli se, että mä minimoisin Adrianan riskejä, että hankkisin aikaa, että miten pitemmän tähän aika menee, niin sillä voi tulla jotain uutta hänen tilanteeseensa tai minun, että jotain uusia avauksia tähän tilanteeseen. Mä odotin koko ajan, vaan yritin niin kuin voittaa aikaa ja noudattaa sitä, mitä siellä sanottiin, kun koko ajan oli puhelin auki, kontrolli päällä, koko ajan ne kuuli, mitä mä tein, kenelle mä puhuin, ja koko ajan kauhea vartiointi ja huutaminen sieltä, no niin,
No tuota, mä sitten yöllä, kun mä sitten kun yksin mä joudun sitten olemaan hotellissa heidän vartioinnissaan, tässä kaukovartioinnissa, mä mietin, että mitä mä oikein tunnen näitä, että mähän pelkäsin kauheasti, niin että tuota, no mitä mä oikein tunnen, niin mä tunsin, että mä en tunne mitään vihaa näitä rikollisia kohtaan. Ei mulla ollut mitään vihan tunnetta. Mä pidin niitä niin kuin, tavallaan niin kuin yhteiskunnan sijaiskärsijöinä. Mm. Ja mä ajattelin, voi noita resukoita, kyllä ne voi huonosti. Mutta minulla on nyt hätä tietysti tässä. Mutta siis mä yritin niin kuin tavoitella, että tunneks mä vihaa. Ja sitten mä vähän ajattelin, että onko se mahdollista, että mä tunnen. Mä sanoin, että en mä tunne. Ei mulla mitään mahdollista tuntea heitä kohtaan vihaa. Että tuota, noin, tämä on vääryys, mutta miten mä voisin heitä tuomita? Mä oon tohon tunteeseen tarttuen, ennen kuin meet eteenpäin, niin mä oon huomannut yhteiskunnan tasolta tai jotenkin kulttuurin rivien väleistä jopa syyllistämistä siitä, että jos sä et tuntis vihaa siitä, että sun lapselle tehdään jotain. Tuolla internetissä myydään sellaisia paitoja, joissa sanotaan, että olen hyvä tyyppi, mutta koskepas tyttäreeni. Tai semmoisia niin kuin T-paitoja, joita isät haluavat kantaa, jotka niin kuin esittää väkivaltafantasioita siitä, mitä mä teen, jos sä kosket mun tyttäreen. Hallitse. Ja se on niin kuin rakkauden signaali, mitä pahuuksia mä olen valmis tekemään sulle, jos sä kosket mun lapseen. Hajoita ja hallitse. Ja se on niin kuin ollut semmoinen ihmeellinen syyllisyyden ja vajavaisuuden ja riittämättömyyden tunnetta aiheuttanut niin kuin tunne, että hetkinen, että mä en tunne tollasta, mitä multa oletetaan. Mm. Oletko huomannut avioliitossa seuraava tai perisuhteessa seuraavan tilanteen, että jos sun vaimo esimerkiksi kysyy sulta, Kaarle, rakastatko sinä vielä minua? Oletko kuullut tällaista kysymystä? Joo. No tuota, miten sinä reagoit tämmöiseen kysymykseen, kun se tehdään tunteissasi? Niin, mähän vastaan, että joo, vielä. Mutta, ei vaan. Mutta miten tunteissani? Mun on ehkä hankalampi asettaa sitä. Mä laitan sen mieluummin vähän niin kuin, mä en nyt puhu puolisosta, niin se on niin kuin, se on mennyttä elämää ja siihen niin kuin on jo vähän aikaa, mutta mä puhun niin kuin uuden rakkauden näkökulmasta. Että mun lähellä on ollut ihminen, joka on kysynyt multa niin kuin lähempänä nyt, että rakastatko vielä minua. Niin tunne skaalassa, niin se, musta tuntuu, että se kiertää jonkinlaisen kierroksen mun sisällä, jossa mä kysyn itseltäni, että minkälaisen, sitä on hankala varmaan sanallisesti kuvata, mutta mä vähän niin kuin otan inputtina sen ihmisen, sen kysyjän ja mun mielikuvan ja kokemuksen ja ajatuksen siitä ihmisestä ja kiertän sen itseni kautta, minkälaisia tunteita tai ajatuksia se aiheuttaa mussa. Ja minkälaisia se aiheuttaa sinussa? Puhu suoraan. Niin sitten vastauksena siihen kysymykseen, jos tässä tapauksessa, niin se on niin kuin kokonaisvaltainen, tai ei kokonaisvaltainen, mutta niin suuri semmoinen niin kuin onnen turvallisen tai lämmön tunne, että se työntää mitä tahansa epäilyksiä tai kysymyksiä siitä tilanteesta pois, että mä voin olla varma siitä tunteesta, että tämä tunne on kokonaisvaikutukseltaan positiivinen. Mutta ajattelisin nyt vähän tarkemmin asiaa. Jos minä olisin se vaimo ja kysyisin sinulta näin, niin eikö se tarkoita sitä, että minä koen, että sinä et enää rakasta minua niin kuin sinun pitäisi ja olet joskus rakastanut? Mä ehkä ajattelen sen enemmän sitä kautta, että se ihminen... Hetkinen, niin. Kuuntele sanoja. Rakastatko sinä vielä minua? Sinähän on se vielä. Niin on, joo, ja mä ajattelen, että se tulisi enemmän... Eikö se tule sitä, että silloinhan mä vaadin sinulta, että sun pitää rakastaa minua enemmän kuin mitä sä teet minun kannallani, koska mä kysyn sitä sinulta. Jolloin mähän vaadin sun tuntemaan jotain, mitä sä et tunne, ja silloinhan sä loukkaannut, suutut ja haluat etäisyyttä, mutta sä vastaat, totta kai mä rakastan. Mitä sä tollasia kysyt? Niin kun mä ehkä ajattelen sen niin, tai mun aivot selittää sen kysymyksen, rakastatko vielä minua niin, että se ihminen kokee jonkinlaista omaa riittämättömyyden tunnetta ja haluaa vaan kaijun silleen, että onhan kaikki, mitä sä oot aikaisemmin pitää, tai niin kun, että onhan ne asiat, mitä me ollaan aikaisemmin, mitä sä oot aikaisemmin puhunut musta ja saanut mut tuntemaan oloni hyväksi, niin pitäähän ne vielä paikkaansa. Että onhan taaskin mulla... sä koet, se on kuitenkin vaatimuksena. Hyvä. Hyvä, jatketaan. Joo. Niin, mennään takaisin siihen niin kuin vihan tuntemiseen. Tämä liittyy nyt tähän, niin kuin,
ihmisen tapaamiseen ja lempeen ja rakkauteen ja ihastumiseen, jossa ihmisen aivot niin kuin täyttyy jostain hormonimyrskystä ja endorfiineista ja muista, jotka saa ihmiset toimimaan välillä tomppeleillakin tavalla ja niin kuin piilottamaan ilmiselviä asioita ja naamioimaan näkökentästä asioita, joita ihminen ei halua nähdä ja niin edelleen. Niin mä kävin tällaisen rakkaan ihmisen kanssa keskustelun, jossa että se koko kommunikaatio, ei voi sanoa, että se on ollut konfliktitonta tai se on ollut koko ajan saumatta, mutta että se on ollut kuitenkin sen niin kuin rakkaudellisen, sen semmoisen sumun tai sen semmoisen taikapölyn niin kuin sävyttämää. Että se kommunikaatio on ollut tosi, siinä on ollut, niin kuin ketjut on ollut rasvattuina johtuen tästä niin kuin tunteen niin kuin tuoreudesta. Niin sitten tämä toinen ihminen niin kuin pohti vaan ääneen sitä, että mitenkähän me pärjätään tai mitä me ratkaistaan sinä päivänä se tilanne, kun mulla tulee se olo, että sä olet syy mun pahoinvointiin. Että mulla on huono päivä ja musta purkautuu se kiukku sillä tavalla, että mä esitän niin kuin sä olisit se syyllinen. Ja sitten mä olin tietenkin hyvillä ja innostuin siitä, että mahtavaa, että sä otat ton puheeksi, koska toi on mulle pelottavin asia. Tai se on mulle vaikein ja raskain asia, mitä mä oon elämässäni joutunut kokemaan, että mä en oo osannut ottaa sitä vastaan. Mä en oo osannut käyttäytyä, mä en oo löytänyt työvälineitä auttaa sitä toista ihmistä siinä tilanteessa, kun se toinen purkaa tunteensa mulle niin kuin mä olisin syypää kaikkeen sen kärsimykseen, koska mun aivot uskoo siihen. Ne väittää mulle, että se on totta, ja sitten mä alan suullisesti väittämään, että mikään siitä ei pidä paikkaansa, mutta mun sisusta on mennyt jo niin kuin tietyllä tavalla lukkoon siinä tilanteessa. Ja aina kun mä oon nähnyt ton sun kirjan kannen jossain, niin kysehän ei välttämättä edes ole vihasta ja ilkeydestä, mutta se on se, miten mun aivot lukee sen. No niin, mitäs? No tässä sanotaan pari sanaa. Mehän eletään yhteiskunnassa, jossa lasta kasvatetaan pienestä pitäen näin. Ei nyt enää tarvitse itsekään. Lopetan nyt tuo vihottelu. Lopetan nyt, eihän isot pojat itke. Ei tässä ole mitään pelättävää. Turhassa, miksi sä oikein pelkäät? Ei tässä ole mitään pelättävää. Ja siis me pienestä pitäen, meitä opetetaan pois siitä, että ei saa tuntea, mitä tuntee. Ja jopa niin, että sanotaan surua, jos minä tunnen surua tai sellaista niin kuin pientä niin kuin masentuneisuutta, olen nuori ihminen, lapsi, nuorukainen tai mitä tahansa, niin silloinkin jopa siis niin, että isä ja äiti äärimmäisessä tilanteessa voi tehdä kaikkensa, jottei minun tarvitsisi tuntea surua ja sellaista alakuloa. Organisoida elämää järjestää niin, että ei minun vaan tarvitsisi tuntea tuota. He kaikessa rakkaudessaan yrittävät saada minut iloiseksi. Mutta tämähän on tunteen kontrollia. Minähän koen sen, että he kontrolloivat minun tunteita. Minä en saa tuntea alakuloa, surua, jota minä tunnen, jonkunlaista huonommuutta. Ja että he koittaa niin kuin kaikin tavoin siis järjestää, että olisi hyviä kavereita ja mene nyt tonne ja ostetaan tätä ja kehutaan ja niin päin pois. Ja minimoida pettymykset. Jolloin yrittävät saada pois minusta tästä tunteesta. He eivät kunnioita minun vapautta tuntea sitä, mitä minä tunnen. Ja minä koen isän ja äidin tai jomman kumman niin kuin minun tunteiteni kontrolloijana. Mutta minähän en tätä älyllisesti tietenkään tajua, vaan se on tunnetason tietoisuudessa. Ja minulle tulee viha isää tai äitiä kohtaan. Minä vihaan heitä. Mutta samalla minä tiedostan, että he rakastavat minua aivan järjettömästi, jolloin siihen tulee viha ja rakkaus samaan pakettiin. Ja sitten minä taas, jos käytetään freudilaisuutta, transferenssi, minä vien tämän elämässäni niin kuin minun tulevien ihmissuhteitani peruspohjaksi, viha ja rakkaus samassa paketissa täysin lyhteen liitettynä. En pysty enää erottamaan niitä. Ja sitten, että mulle voi tulla sitä masennus, anoreksia ja vaikka minkälaisia itse tuhoavia viiltoja ja niin edelleen seurauksia tästä tilanteesta niin kuin oireiluna. Jolloin mä tarkoitan tällä sitä, palataan tähän, että meidän yhteiskunnassa edelleenkin
Vaikka niin paljon nykyään jo puhutaan lehdistössä ja kirjoissa, tai lehdistössä, kirjoissahan on aina puhuttu tunteesta, mutta lehdistössä, kuka, niin kirjoja lukee verrattain pieni osa kuitenkin ehkä yhteiskuntaa. Mutta lehdissä kirjoitetaan tunteissa paljon ja niin päin pois, ja puhutaan, kuinka ne on, niin kuin, on tärkeitä, ja sehän on ihan totta, mutta niistä puhutaan, hetkinen, nyt mä menin vähän toiseen, mä palaan tähän ja palaan aikaisempaan. Sitten kun menee kouluun, niin siellä ei saa olla tunteita, ja opettajalla on aikaa tunteisiin kohtaan, vaan siellä täytyy opiskella, siellä täytyy suorittaa, siellä täytyy kilpailla. Ja arvioidin kohteen alla koko ajan. Ja sitten kun mennään työpaikalle, se jatkuu ihan sama juttu, eihän siellä ole mitään tunteita. Jos on tunteita, niin ulos täältä, sehän on epätasapaino. Se on epäammattilaista. Aivan, joo. Niin se on, ei se ole epäammattilaista. Ja näin päin pois, siis tunteet on niin nujerrettu. No kysypä sinulta, Karli, jos saan kysyä ihan henkilökohtaisen kysymyksen. Muistatko, kun sinä ensimmäistä kertaa elämässäsi rakastuit, ihastuit toiseen ihmiseen? Joo. Menitkö isän ja äidin luo kertomaan, isä ja äiti, tiedättekö mikä, mä luulen, että mä olen niin kuin rakastunut tai ihastunut, mitä tämä oikein on, kertokaa mulle. Menitkö? Kun mä en ole ihan varma, kun muistan hyvä, sen, riittää. Että mä kävin keskustelun siitä isäni kanssa hyvin nopeasti. Että joko se näki sen mussa tai sitten mä hehkutin sitä, mutta mä kävin sitä isäni kanssa hyvin nopeasti. Sä olet hyvin onnellisessa tilanteessa ollut silloin, koska yleensä, kun kysyy porukalta tätä, niin kukaan ei nosta kättään ylös. Minä kerron isälle ja äitille. Eli siis jopa tämmöinen kaunis ihastumisen tunne, todella ihana tunne ja kaunis tunne. Ainakin minä ja minun perheessä ainakin niin pidettiin visusti salasta. Viimeiseksi sitä nyt on sisälle äidille uskaltanut. Joo, ja kyllä mä senkin muistan, että munkin tapauksessa se isän suhde on ollut siihen semmoinen niin kuin piikittelevä. Vähän alentava. Ehkä vähän alentava, mutta että se, on niin kuin, niin, että se on ollut meille... Niin kuin mä tunnistan kyllä ihan täysin, että lapsesta asti on ihastumisen tunne on ollut semmoinen, että siitä on vähän olo jäädä kiinni. Aivan. Joo. Kyllä. Eli siis miten voi olla mahdollista, että yhteiskuntajärjestelmä ohjaa tällaisella kulttuurisella tavalla ihmisiä tämmöiseen niin kuin häpeämään sitä, että on ihastunut. Se on se yleinen lähtökohta, vaikka sitten siinä on se toinenkin puoli totta kai. Okei. Että me elämme tällaisessa kulttuurissa. No hyvä, että puhutaan tunteista, mutta se, että me puhutaan tunteista, niin siihen pitäisi panna myöskin jotain logiikkaa mukaan. Eli siis ajatella, mitä tunteet nyt sitten oikein on. Tunteet on toimintaa. Toimintaan liittyy aina vapaus ja vastuu jossain määrin. Hyvä, tunnistetaan se. Siis minä en ole yksinkertaisesti tunteitteni uhri. Mitä tunteet on ennen toimintaa? Jos sanotaan, että nyt esimerkiksi tässä viimeisen vuoden aikana tässä on niinku tultu oltua aika hyvin ja aika pitkiä pätkin yksin ja itsekseen tässä niinku neljän seiden sisällä, totta kai sosiaalinen media pois laittanut, että siinä on mahdollisuus tehdä toimintaa, joka niin kuin heijastuu ympäristöön, mutta muuten ei ole voinut niin kuin toimia sen tunteen pohjalta. Ja silti musta tuntuu, että mulla on ollut täällä tilanteita, jossa tunne on kaapannut mun koko kehon valtaan. Ja täällä on ollut vaikka isoja yhteiskunnallisia keskusteluja Suomessa liittyen vaikka johonkin hip-hop-musiikkiin ja sen valkoisuuteen ja sen niin kuin, tietynlaisiin niin kuin rasistisiin tendensseihin tai misogyniaa, naisvihaa ja se, miten me miehet ollaan niin kuin kulttuurisesti opittu kohtelemaan naisia ja muuten, niin mä oon kokenut välillä ihan todella, todella vaikeita tunteita ja monimutkaisia tunteita, häpeää ja syyllisyyttä ja niin kuin asioita, joita mä en osaa kuvailla täällä itsekseni, niin mitä ne tunteet on ennen sitä toimintaa, ennen kuin mä toimin niiden pohjalta millään tavalla? Mitä me tiedetään siitä, mitä ne tunteet on, kun ne tuntuu, että ne välillä vetää ihan koko kehon solmuun fyysisenä objektina? Joku parafyysinen asia laittaa mun koko kehoni solmuun. Hyvä. Otetaan semmoinen yksinkertaisuus tästä asiasta näin. Ja vaikka tämmöinen yleinen kommentti, ei ne tunteet ole sinulle itse asiassa niin vaikeita kuin sinä kuvittelet. Ei ne tunteet sinulle aiheuta tätä, sanotaan vaikka niin kuin krampinomaista, tai ei se tunne ole se pahis siinä tilanteessa, vaan mikä on se pahis siinä tilanteessa? Mun se kyvyttömyys on reagoida siihen. Sinun kyvyttömyys, johon sinut on ohjattu tämän järjestelmän kautta, että sinulla ei saisi olla tunteita, jolloin heti kun sinulla on tunne, niin sinä reagoit, että ei tätä saisi olla. Siis et
älyllisesti, että sinä sitä niin kuin älyllisesti ajattele, vaan sisäisesti, siis tunnetoiminnan tasolla sinä jo tiedostat tämän, että ei, näin, ei tunteita saisi täällä olla. Ei ihmisellä saisi olla, että ne on häpeällisiä, ne on syyllisyyttä ja alemmuutta ja huononmuutta ja epätasapainon merkkejä, ei niitä saisi olla, jolloin sulla on niin vahvasti se täällä tunnetasolla tämä käsitys, että sitten kun sinua ravistellaan tunteista, niin silloin sun se sinun se sisäinen pakettisi, se panssari, missä sinä elät panssarissa niin kuin minäkin, niin silloin kun sä joudut tällaiseen tilanteeseen, jossa sä kuvaat, että sun tunteita lähdettiin repimään ja siis minusta niin kuin avaamaan, jolloin sinä, se avataan enemmän kuin mihin sinä olet tottunut sallimaan ja sun painostus estää sitä ja puolustaa sitä vanhaa järjestelmää, missä sä olet, ei niitä saa olla, niin siihen tulee niin kova ristiriida, että se, sun kehos on siinä mukana ja sä menet ihan vaikka sanotaan nyt jossain tilanteessa täysin lamaannuksiin, sä ihan jäykistyt, tai sitten sä raivostut niin, että sä teet jotain kauheuksia, jota heti sekunnin pari kuluttua sinä kadut, etkä voi enää niin kuin peruuttaa sitä, mitä teit. Jolloin, siis lyhyesti vielä kertaalleen, ei se tunne, vaan sen tunteiden vastainen kamppailu. Ja se tunteiden vastainen kamppailu on sinussa ja minussa kroonista, ja sitten tietyt tilanteet herättää ne. Ja useinhan sanotaan, että ihminen on tyytymätön ihan tarpeettomasti tai murehti ihan tarpeettomasti, eikä johda mihinkään siis suurin hyvää. Osa murehtimista ja huolehtimistahan on turhaa. Aivan, jolloin mistä se kuvaa, että ihmisillä on krooninen pienen ahdistuksen, siis pelon tunne, ahdistuksen tunne, joka on siis huolestuneisuuden tunne, samaa asiaa, ja koko ajan se taistelee sitä vastaan, niin silloin kaksi elementtiä sisässä, josta on tullut krooninen psyykkisen rakenteen tekijä, tämmöinen kielteinen vahdistuksen tunne ja sen vastustaminen, jolloin on koko ajan siinä ihmisessä. Ja sitten se hakee koko ajan syytä ulkoapäin, millä se saisi niinku perusteltua, että voisi hetken edes niinku tuntia sitä, mitä tuntee. Ja sitten se syyllistää toista tai jotain muuta ja puhuu pahaa naapurista, vaan voidakseen tuntea sitä, mitä se jo tuntee. Ja onko se se niin kuin vastareaktio, joka meissä on, joka kritisoi ja pilkkaa ja halveksuu sitä tunnetta, joka meille on, niin syyllisyys siitä tunteesta on varmasti yksi iso osa sitä. Totta kai. Että jos ihminen on ahdistunut. Tai se syyllistää itseään. Niin, se syyllistää ja häpeää itseään siitä, että se kokee sitä. Koska tämä on järjestelmän tulos sinussa. Joo. Siis ei perheen, vaan järjestelmän tulos sinussa. Ja tässä on just se ikävä surullinen asia, on se, että siis niin, suruhan on rakkautta. Että se on siis, että siis ihmiskunta ajattelee tällä tavalla, niin kuin me nyt tässä puhumme, niin kuin kuvaamme tätä ihmiskunnan ongelmaa, historiallisesti ja universaalisesti. Että me ei olla niin kuin nähdä, että siis ihminen on täysin vapaa, rajattoman vapaa tuntemaan, mitä se tuntee. Ja tätä rajatonta vapautta olisi tärkeää kunnioittaa ehdottomuudella. Ei koskaan elämässä meillä ole mitään oikeutta kritisoida toista hänen tunteestaan. Ei koskaan ole mitään oikeutta vaatia tai odottaa, että toinen tuntisi jotain muuta, mitä hän tuntee, vaan tätä ehdotonta, rajatonta vapautta meidän pitäisi ryhtyä niin kuin opiskelemaan, ihan kunnioittamaan itsessämme ja toisessamme. Miten me parhaiten toteutetaan sitä itsellemme? Miten me annetaan parhaiten itsellemme oikeus? Tai estetään sitä konfliktia ja panostetaan enemmän sen niin kuin että ei jäätäisi niin paljon siihen konfliktiin, siihen sisäiseen ja ulkoiseen konfliktiin sitä tunnetta vastaan, vaan päästäisi lähemmäs sitä tunnetta. Hyvä kysymys. Ja nyt mä vielä toistan, että me päästäisiin tästä niin kuin syyllistämiseen ja tuomitsemiseen asenteesta, joka aiheuttaa juuri itselle sen kärsimykseen. Silloin sä kysyt ehkä näin, että siis mikä olisi sellainen sanotaan niin kuin keino tai neuvo tunteen käsittelyyn hyvää. Sanotaan, otetaan tästä heti esimerkki. Nyt tässä on kaksi mahdollisuutta. Joko mä kerron sulle se loogisesti tai mä teen sen sulle tässä. Kokeillaan ensin sitä jälkimmäistä. Mä teen sen sulle tässä. Sano sinulle, minulle joku tunne sinussa, jonka sä tiedostat, että sulla on niinku vaikea tai se on niinku tuskallinen tunne sinussa. Onko sopeutumattomuuden tunne?
puhu sitä enemmän niin kuin tunnesanoilla, mutta jatka. Kelpaamattomuus, riittämättömyys. Hyvä, riittää. Se sana kelpaamattomuus ja riittämättömyyden tunne, se on jo riittävä ihan tähän niin kuin pieneen harjoitukseen. Tässä menee nyt pari minuuttia. Joo, meillä ei ole kiire. Hyvä. Istupa niin, että sulla on jalat tässä suorana ja istutaan sillä lailla tukevasti ja pannaan kädet samansuuntaisesti, että me ollaan vähän niin kuin sillä lailla niin kuin ryhdikkäästi ja elävästi kuitenkin tässä istutaan. Ja niin kuin sanotaan usein, että ota aikaa, laske 10 ja niin päin pois. Tehdään tämä juuri, että otetaan aikaa, lasketaan 10, mutta tehdään se hiukan niin kuin eri tavalla ja vähän perinpohjaisesti niin kuin normaalisti. Ja mä pyydän, että sä suljet silmäsi, joten me sulkemalla silmät, me niin kuin poistetaan tämä ulkoista maailmaa yhteys siihen ja lähestymme sisäistä maailmaa. Ja pyydän, että me tekisimme niin, että me hengitämme tässä 3-4 kertaa kukin, sinä ja minä, omalla tavallamme rauhassa. Ja me kiinnitämme kaiken huomion hengitykseen, oli se sitten sisä- ja ulosmenon tai kehon tuohon rinnan alueelle, keuhkojen alueelle. Kiinnitä huomio vain hengitykseen. Sillä lailla otamme yhteyttä kehoon. Keho on jotain tällaista fyysistä. Se on niin kuin lähellä maata. Meillä on jalkapohjat maassa, maan läheisyys, siis todellisuus tavallaan. Fyysinen todellisuus auttaa meitä olemaan siellä mukana. Ja tunnustelemme kehoa. Käy sinä ja minä tässä kehon osat läpi, melko nyt tässä kun harjoitus, niin sillä lailla, että pyydän, että haet kehostasi jonkun kohdan, jossa sinä tunnet jotain erityistä väsymystä, jännitystä tai kipua. Ja kun olet löytänyt jonkun kohdan rauhassa hengittäen, niin sano minulle, tuolta löysin jonkunlaisen oireen. Joo, mä löydän selkärangan vasemmalta puolen noin keskiselästä selkärangan vierestä vähän semmoisen niin kuin solmukohdan tai sellaista niin kuin jostain selkälihasten syvästä. Kiitos. Sanoit solmukohta. Niinkö? Joo. Kiitos. Hyvä. Hengitetään. Sinulla on siellä sydämen lähellä solmukohta. Tämä solmukohta on luultavasti niin kuin semmoinen kramppi, niin kuin sanotaan. Kramppihan on semmoinen krooninen jännitys, joka on jäänyt päälle. Ja se on siellä sellaisena jatkuvana ponnistuksena, kramppina, solmuna, joka tuntuu, saattaa tuntua niin kuin tuskaisena, mutta saattaa olla vielä niin kuin kevyempi. Hyvä. Tämä on hyvä asia, että sinulla on tämmöinen. Koska kaikki oireet kehossa ovat hälytyksiä. Sinulla siis hälytys kertoo, että hälytysjärjestelmä toimii. Se on hyvä asia. Nyt olisi tärkeää, että pysähdymme kuuntelemaan yhdessä sinussa olevaa hälytystä, tätä solmua. Ja että me pyrimme nyt kohdistamaan kaiken huomiomme siihen, kiinnostuksen, avoimuuden, lämmön, huolenpidon tunteella. Siellä on oire, hälytys. Me haluamme kuunnella, havainnoida ja hyväksyä tätä hälytystä melkeinpä niin kuin kiitollisuudella. Me pysähdymme pari muutamaksi sekunniksi ja kohta jatkan. On tärkeää, että tämä solmu saa olla. Se saa tulla nähdyksi ja hyväksytyksi. Se on siellä. Hyvä, että se tulee näkyvyyteen, kuulluksi. Se on hälytys.
Nyt olemme hyväksyneet sitä, havainnoineet sitä ja annamme sen olla. Se saa olla. Ei mitään vaatimuksia sen poistamiseen. Täällä olemme nyt ensimmäisessä asteessa harjoitelleet sitä, että me oppisimme kunnioittamaan kehomme hälytyksiä. Käyttämään muutama minuutti edes kehomme kuuntelemiseen, aivan niin kuin hevosmies kuuntelee hevosen hyvinvointia ennen kuin hän lähtee hevosen kanssa liikkeelle. Juuri niin myöskin olisi hyvä tehdä kehomme suhteen. Hengitämme. Ja käännämme katseemme vielä syvemmälle tunteisiin. Ja minulla, sinulla on nämä tavallisen ihmisen tavallisin tunne. Kelpaamattomuus. Riittämättömyyden tunne. Alemmuuden tunne. Hylätyksi tulemisen tunne. Pelko tulla hylätyksi. Nämä ovat myöskin hälytyksiä ja on tärkeää, että pysähdymme tuntemaan näitä tunteita itsessämme. Tiedostamaan niitä, kuuntelemaan, hyväksymään niitä. Me tunnemme tällä tavalla. Ja ihmisellä on vapaus tuntea ihan mitä vaan tuntee. Siis me keskitymme hyväksymään vapautta. Tuntea juuri sitä, mitä me tunnemme. Tämä suru, kykenemättömyys, riittämättömyys. Paine ja jännitys, ponnistuksen tunne. Se saa olla minussa. Ei mitään kritiikkiä ja moitetta, ei vaatimusta, vaan vapautta tuntea sitä. Kunnioitusta omaa itseä kohtaan, ihmisenä. Ja muistan sen, että minä olen panssarissa. Siis minut on opetettu kontrolloimaan, kieltämään, piilottamaan, hallitsemaan tunteeni. Kun itse asiassa tunnehan on täysin vapaa. Mitä minun pitäisi hallita on kieli ja käsi, mutta ei tunne. Tunne on tärkeää tulla nähdyksi. Jokainen ihminen haluaa tulla nähdyksi juuri siinä, mitä hän tuntee. Oli se ilo, rakkaus, onnellisuus, innostuneisuus tai suru, pelko, ahdistus, viha. Hengitämme. Karli. Palaamme tähän yhteiseen tilaan, jatkamme tätä älyllistä pohdintaa. Kiitos. Tämä palautti mulle viime kesältä semmoisen keskustelun sun ja mun välillä, jolloin me myös puhuttiin tunteista ja tunteiden kokemisesta, ja sä kerroit siitä esimerkistä, että kun sä käyt puhumassa yläasteella opettajien kanssa lapsista ja niiden kohtaamisesta, niin sun analyysin mukaan se suurin virhe, mitä koulut ja kasvattajat tekee, on se, että niillä on ratkaisemisen vaatimus niissä kohtaamisissa. Että aina kun mennään lasta kohti tai mennään niitä konflikteja kohti tai keskustellaan, niin siinä keskustelussa on lähtökohtaisesti heti alusta mukana se, että tämä tilanne pitää ratkaista. Ja aivan. Siinä sivuutetaan kokonaan se kohta, jossa sille lapselle tai sille ihmiselle annetaan oikeus sen tunteen tuntemiseen. Vapaus. Siitä. Annetaan vapaus. Ei oikeus, vaan vapaus. Joo. Ja se skipataan se koko vapausvaihe ja mennään suoraan sinne ratkaisemisvaiheeseen. Ja selityksiin. Joo. Miksi sinä olet noin surullinen? Miksi itket? Ohitetaan kokonaan se ihmisen tunne. Joo.
että pysähdyttäisiin lapsi näin, lapsi kulta, minä huomaan, että sinulla on suru, että on tärkeää, että sinä annat itsellesi vapauden itkeä, koet vapauden itkeä ja kokea suruasi. Kerro tästä surun tunteesta, minkälainen tämä surun tunne on, jolla minä kohdistan huomioon surua. Ja sitten kun se lapsi saa kerrottua siitä surun tunteesta, jota hän ei tietenkään tee, koska hän ei ole siihen tottunut. Hän on tottunut sen piilottamaan. Mutta kun minä kysyn näin, ja sitten kun hän on saanut sen tunteensa puhuttua, niin kerro minulle, että mitä tapahtui. Koko ajan tietoisesti vältän kysymystä, miksi se on kielletty sanakasvatuksessa. Jos haluat kysyä miksi, niin käytä jotain muuta kommervenkkiä tullaksesi samaan asiaan, mutta älä käytä miksi, koska se on se oikein se syyllistävä ja vapauden delegointiin johtava sana. Toi, se keskustelu, mitä me viime kesänä käytiin siitä just tästä niin kuin ratkaisuvaateen poistamisesta ja sen tunteen vapaudesta ja tuntemisen vapaudesta, niin siitä on tullut, musta tuntuu, että mä oon tosi alussa sen kanssa, mutta mä oon nytten meidän viime kesän tapaamisen jälkeen mä oon hurahtanut juoksemiseen ja mä oon juossut viime lokakuun jälkeen yli 1000 kilometriä ja pelkästään tänä vuonna yli melkein 900 kilometriä ja mä oon käynyt välillä näyttämässä yhdelle ihmiselle, joka tietää, miten juostaan, mä oon käynyt näyttämässä sitä, miten mä juoksen ja sitten se on kertonut mun niin kuin tekemisissä niin kuin keholle haitallisimmat pienet virheet, mitä mä teen ja kertonut, mihin suuntaan mun kannattaisi mennä. Ja sitten kun mä juoksen nyt, niin mulla on sellaisia pieniä trikkereitä, joita mä kierrätän mukana, että muista, että päkiällä alas tuleva jalka on sulle terveellisempi kuin kantapäällä alas tuleva jalka. Ja muista, että älä päästä sun takamusta romahtamaan taakse, vaan pidä se linjassa sun kehon kanssa. Ja muista, että sä kuvittelet, että sun hiusten, tai niin kuin päälaajalta vedetään narulla ylöspäin, tai rintakehä on auki. Ja sit mä kierrätän niitä siinä juostessa, ja mä oon nyt ensimmäisiä löytänyt tässä muutamia viikkoja aikoina, jossa se päkiäaskellus esimerkiksi, mä oon opettanut sen mun keholle nyt. Mä juoksen 200 kilometriä niin, että mä mietin koko ajan varpasillaan, ja mun pohkeisiin sattuu ihan sairaasti. Nyt mä en enää mieti sitä, eikä mun pohkeisiin satu, ja mä oon oppinut paremman askelluksen. Niin tällaista, tämä ajatus jäi mulle sen meidän viime kesäisen keskustelun, sen tuntemisen vapaudesta, jäi mulle päälle sellaiseksi, jota mä yritän opettaa itselleni, että kun mulle tulee se vaikea tunne ja mun keho menee lukkoon ja mä rupean panikoitumaan sen kanssa ja mä yritän paeta sitä, niin mä yritän aina palata siihen, ja siinä mä en ole ollenkaan vielä hyvä, mutta mä yritän palata siihen, että ei, kun anna nyt itsellesi ensin edes vapaus tuntea se tunne. Ilman kritiikkiä, ilman ratkaisun vaatimusta, ilman ajatusta, että sä tiedät, mistä se tulee, mikä se on, kuinka tarkkaa, vaan pelkästään sen tunteminen. Ja se on niinku, se on hirveän yksinkertainen asia. Ja mutta paljon, suuri askel. Se on suuri askel ja hirveän yksinkertainen ja helppo asia loppujen lopuksi siinä, että sun ei tarvitse tietää yhtään mitään, just sen kun se tunnet vaan. Älyllistäminen on justiin se vaara. Joo. Ja meillähän älyllistetään kaikki, koska eihän psykologiassakaan juuri tunteista puhuta, vaan kaikki vaan selitetään ja älyllistetään pois. Sen sijaan, että keskityttäisiin siihen, että opetettaisiin siis tietoisuutta siitä, että ihminen on täysin rajattoman vapaa tuntemaan, mitä tuntee. Ei mitään kritiikkiä ja vaatimuksia. Sehän pitäisi olla psykologian peruskulmakivi. Ja se, että niinku mä esimerkiksi tunnistan itsestäni sen, että se on, liittyy varmasti niinku tosi moniin etuoikeuksiin, mitä on, että on syntynyt tämmöiseen niinku turvalliseen keskiluokkaiseen perheeseen ja on niin kuin kykenväkehoinen, valkoihoinen, niin kuin kaikilla korteilla sillä tavalla etuoikeutettu ihminen, niin todellakin. Sitten sitä on tullut semmoinen niin kuin ajatus siihen päälle myös omia tunteita kohtaan, että maailmassa on niin paljon isompia ongelmia kuin mun tunteet, että mun tunteilla ei niin kuin tässä kokonaisuudessa oikein ole väliä. Aivan. Ja sitten se poistaa niin kuin itseltäkin oikeutta niihin, aivan, vaikka ne tapahtuu vain tämän mun niin kuin ihon sisäisen universumin tällä puolella, että ne ei ole edes tekemisissä tämän ulkopuolen kanssa. Aivan, jolloin heti kun sinä ajattelet maailmaa, niin sinä olet yhteydessä maailmaan jossain määrin. Mm. Ja heti kun olet yhteydessä pois itsestäsi, siis kuitenkin liittyneen asian kokonaisuuteen, niin silloinhan sinä olet turvallisella pohjalla. Mm. Miten sä summaisit ton sun kirjan? Miten kohdata vihaa ja ilkeyttä? Mitkä on ne ajatukset siitä, miten meidän kannattaisi kohdata vihaa ja ilkeyttä?
No, jos rupean sitä purkamaan, niin tässähän me jo tehtiin äsken. Joo. Että teet tämä harjoitus itsesi kanssa päivittäin. Varaa siihen nyt 2 minuuttia tai 5 minuuttia tai vaikka ihan jos suorastaan niin 15 minuuttia, niin sehän on jo 200 kilometriä melkein niin kuin juoksua. Niin. Että, että jos sinä niin kuin hoidat hyvinvointiasi, kauneuttasi tai fyysistä kuntoasi, niin samalla lailla niin suurin piirtein pitää sama aika käyttää niin kuin ihmisen ehkä sen oman psyykkisen hyvinvoinnin, siis hyvinvointi on väärä sana, sanotaan vaikka kunnon ylläpitämiseen, psyykkisen niin kuin avoimuuden avaamiseen, siis niin kuin sen oman sisäisen maailman avaamiseen. Koska minä ainakin tiedostan, että minua on koko ajan suljettu. Koko ajan minä olen suljettu. Mä olen itseäni oppinut sulkemaan. Nyt täytyisi lähteä niin kuin sitä avaamaan. Ja kaikki mahdollisuudet siihen on juuri tämmöinen, kun tulee oikein vihaiseksi tai oikein pelokaksi tai oikein yö lähellä aamulla, niin ahdistuksen tunteen, huolestuneisuuden tunteen, niin pysähtyy siihen. Minä joudun, vaikka sanotaan melkein niin kuin, melkein joka yö minä käyn tämän läpi, joko aamulla herätessä tai yöllä, käsitteellen sen oman tunteen. Jo siinäkin mielessä, kun menee nukkumaan ja eikä saa unta, niin silloin heti kysyy, että mitäs minä nyt tunnen, kun mä en saa unta. Voidaanko me ajatella niin, että se voimakas tunne on jo valmiiksi vähän niin kuin vienyt meidät lähelle sitä niin kuin itsemme avoimen sisuksen luona olemista? Että tietyllä tavalla, että jos ajatellaan, että meillä on se ahdistus, joka estää meitä nukahtamasta tai saa meidät heräämään, tai että me jossain muussa kohdataan hirveän intensiivistä tunnetta, niin se keho on jo valmiiksi vienyt meidät lähelle sitä niin kuin itsemme sisintä. No, en tiedä ihan varmasti, ymmärsin vain täysin oikein, mutta sanotaan, että kyllä, sillä mielellä, että, siis, että se tunnehan on silloin minussa, ja silloin nukkuessa tai nukkumaan mennessä se tuli minulle tietoisuuteen ja silloin kun mä olen siinä yksin, mähän olen silloin siinä yksin peiton alla, vaikka siinä olisi naapuri tai siis vieressä joku muuta, että ei kuitenkin näin ja mä siinä nukkumaan mennessä niin mä keskityin niin kuin omaan itseeni ja se nukkuminenhan on sitä, että me menemme niin kuin omaan sisäiseen maailmaan, niin kuin Freud sanoi minun mielestä hyvin viisaasti, että uni mitä unia sä näet, se on kuninkaan tie tietoisuuteen. Tulkiten niin, että siis nämä kaikki unen keskeiset elementit on sinun psykologista olemustasi. Ja se uni, sinä unessahan sinä käsittelet sitä tietoisuutta, mitä valveilla ollessasi kieltäydyt käsittelemästä. Hmm. Ja koko unenhan niin kuin, jo ihan niin kuin biologisesti tai neurologisesti, niin unihan on se vaihe, jossa ihminen puhdistaa niin kuin tietoisuutensa tarpeettomasta kamasta, niin kuin sanotaan, puhdistautuu. Ja se on tärkeä. Juuri se uni tässä mielessä, että meillä on kerran vuorokaudessa tämä rytmi, jossa me sisäisesti puhdistaudutaan ja aamulla aloitetaan niin kuin, tavallaan niin kuin puhtaalta pöydältä. Niin kun sä menet tähän uneen, niin silloinhan sä menet tämmöiseen prosessiin, vaikka et sitä älyllisesti tajuaiskaan, mutta sisäisesti tajuat sen niin kuin tunnetasoisesti ja niin kuin henkisessä tietoisuuden tasossa. Ja silloin kun sä menet uneen, niin sä menet tavallaan niin kuin kohtaamaan myöskin itseäsi. Se on yksi elementti. Ja sitten toinen on se, että jos sulla on esimerkiksi ahdistuksen tunne, niin se tulee siinä yöllä niin kuin paremmin näkyviin. Ja jos sitä siellä yrität paeta sitä tunnetta, esimerkiksi tätä ahdistusta, niin silloinhan sä pakenet juuri sitä, mikä on sinua, että sä silloin voi mitenkään nukkua. Hmm. Ja että silloin se olisi tärkeää, että sä pysähdyt heti, että on unettomuus hyvä, tämä on hyvä merkki, tämä on hyvä oire unettomuus. Ja minähän nyt pysähdyn tätä unettomuutta kuuntelemaan ja hyväksymään, niin kuin me teimme tämän solmuun suhteen. Ja tiedostamaan, mitä tunteita siellä on, rauhattomuus, sellainen tyytymättömyys, pieni ahdistus ja pelon tunne, mitättömyyden tunne, riittämättömyyden hylätyksi tulemisen tunne, ai kuinka tärkeätä näitä tunteita tuntea. Ja minä pysähdyn ja teen tämän, mitä me teimme yhdessä, ja tunnen näitä tunteita. Ja kun sinä tunnet näitä tunteita, niin sä oletkin jo nukahtanut huomaamattasi. Se on käsittämätöntä. Niin kuin joku on sanonut, muistan nyt miehetä, että siis kaikki mitä ihminen tekee, niin koko ajan hän haluaa ja hakee koko ajan jotain hyvää. Niin kuin Sokrates sanoi. Mutta tämä sanoi näin, että se hyvä, mitä me halutaan koko ajan, on hyväksytyksi tulemista. Silloin kun minä teen rikoksen, niin sekin liittyy hyväksytyksi tulemiseen.
tai lyön toista, niin se on hyväksytyksi tulemisen kanssa, että minä olen myöskin joku tässä maailmassa. Ja kaikki tämmöinen, jolloin meidän pitäisi, niin kuin Sokrates sanoi näin, että joo, minä uskon, että kaikki ihmiset todellakin toimii siltä pohjalta, mitä tahansa ihminen sillä hetkellä, mitä se tekee, niin se hakee sillä jotain hyvää omalta kannaltaan. Se voi sekunnin kuluttua katua sitä, mutta sillä hetkellä sen tunne-elämän tasolla se oli se ainoa teko, joka hänen mielestään oli se oikea ja paras teko. Jolloin siis kaikki hakevat itse asiassa hyvää. Jolloin tämä pitäisi ottaa huomioon esimerkiksi silloin, kun kohtaan alkoholistin tai huumeen käyttäjän. Ja nyt haluaisin sanoa sinulle, jolla on tekemistä tämmöisen ihmisen kanssa tai itsesi kanssa. Älä koskaan puhu siitä pahasta, mikä siinä asiassa on. Siitä tämä ihminen tietää jo niin paljon, että se on aivan kurkkua myötä jo, aivan niin kuin se kaveri, joka, sinä et sitten yhtään siellä koululuokassa, et yhtään rauhoitu nyt. Niin ihan samalla lailla, että alkoholisti tai huumeen käyttäjä, kun sä lähdet sitä moittimaan tai kritisoimaan tai osoittamaan sitä pahaa, mitä se aiheuttaa, niin sä viet sille alkoholistille heti kiireen ottaa lisää ryppyä. Nyt äkkiä, kun pääsen tästä eroon, niin mun täytyy lääkitä itseäni. Oikein hätä tuli nyt ottaa tuota lääkettä. Vaan keskity yhteen asiaan. Kuule, Karle, sinähän noin käytät huumeita. Niin kerro minulle, kun oli yksi asia, joka minua kiinnostaa. Ihminen haluaa aina hyvää, mitä se tekee. Ja sinä saat varmasti huumeesta hyvää. Minä tiedän sen, koska minäkin olen kokeillut alkoholia ja runsaasti ja nähnyt, että siitä tuli paljon hyvää ja onnea ja iloa. Niin mitä hyvää sinä näet tuossa noin, kun sinä menet hakemaan ja haet ja otat sen huumeen? Mä haluaisin tietää, Karle, oikeastaan se, mitä hyvää sinä olet jo joskus saanut, sitä todellista hyvää, joka sinä olet saanut, joka on sinun muistissasi ja houkuttelee takaisin. Mitä hyvää sinä niin kuin koet siinä tällä hetkellä, kun sitä saat, ja mitä hyvää niin kuin haet sitä niin kuin tulevaisuuden suhteen. Ja mulla on tässä kynä ja paperia. Mä panen kaiken sen ylös, mitä sä sulle tulee mieleen, niin kerro mulle, minä tässä kiva. Ja sitten kun sä puhut jotain pahaa, niin mä sanon, älä Karle mitään pahaa. Sinä et halua mitään pahaa, vaan sinä haluat hyvää. Ja se hyvä on se, mitä sinä haet. Ja sen tiedostaminen, sen hyvän tiedostaminenhan on se, joka sitten auttaa sinua kohtaamaan tätä tilannetta selväjärkisemmin, jos sitä haluat kohdata. Hmm. Joo, se varmasti on niin kuin hyvän muoto, mutta että esimerkiksi päihteihin siinähän liittyy, niin varmaan se nyt sitten on hyvän muoto, mutta päihteiden ongelmalliseen käyttöönhän liittyy tosi usein se pahasta pakeneminen. Ei, vaan hyvän saaminen. Juuri hyvä, että sä puhuit näin. Että siis sä sanot näin kielteisellä tavalla. Niin. Minä sanon sen samaan hyvällä tavalla. Niin, että jos mä sanon, että yksi päihteiden käytön syystä on pahan vaientaminen, niin sitten se on niin kuin tietyllä tavalla, että jos se on vaikka epämiellyttävä ääni, jonka sä haluat vaimentaa sitä päihteiden ottamalla, niin sä korvaat sen niin kuin jollain kauniilla äänellä se soimaan just lujempaa kuin aivan se. Niin, ja se kaunis on se, joka vetää. Ei, kun meitähän sanotaan näin, että kun sä otat alkoholia, sanotaan, että sä pakenet todellisuutta. Heti sä syyllistät itseäsi ja sä koet, että sinua moititaan ja kritisoidaan. Aivan oikein. Niinhän siinä tehdäänkin. Koskas kritiikki auttaa? Onko kritiikki hyvä toimintatapa parisuhteessa, koulussa, oppilaan kanssa? Koskas sinä olet kokenut hyvää kritiikkiä itsesuhteen? Eli siis kritiikki yleisesti ottaen, hän on vahingollista. Jos ajatellaan yleensä, mitä ihmiset tekevät, 8% kritiikistä on varmasti vahingollista. Minä sanoisin tietysti 99%, mutta sanotaan nyt vain tavallisen ihmisen kannalta 8%. Niin jos on kerran, että 8% vahingollista, niin älä nyt helkkarissa sitä menetelmää sitten käytä, kun kerran se yleensä toimii, vaan ryhdy käyttämään jotain muuta menetelmää. Tämä on yksi iso konflikti, joka mulla on ollut meidän vallitsevan kulttuurin ja jotenkin meidän historian kanssa, että kritiikki, syyllistäminen, rankaisu
häpeään saattaminen ja niiden uskotaan olevan jotenkin pedagogisia elementtejä, ei pelkästään lapsille, vaan aikuisille meidän rikosoikeudellisissa käytännöissä ja aikuisten välisissä esimerkiksi poliittisissa tai yhteiskuntakulttuurillisissa keskusteluissa, niin me luullaan, että häpäiseminen, rankaisu ja syyllistäminen on toimivia keinoja. Ja tämä on vuosi vuodelta nyt mua niin kuin hämmentänyt enemmän ja enemmän. Se olen sun kanssa aivan samaa mieltä. Tämä on juuri se ansa, johon siis kaikki valtajärjestelmät ohjaa ihmisiä. Sekä itse valtaa pitäjä joutuu tähän samaan ansaan, että vallan kohde joutuu tähän samaan ansaan. Sitä paitsi Paulo Freire, brasilialainen pedagogi, erittäin hieno pedagogi ja mielenkiintoiset ajatukset. Hän sanoi näin, että nujerretusta tulee nujertaja. Jos lasta nujertaa, niin aikuisena se on nujertaja. Mm. Sitten hän sanoi vielä näin, joka on psykoanalyyttisesti aivan fantastinen havainto. Hän sanoi näin, että jos nujerretulla ei ole vapauttavaa kasvatusta, siis koulussa, jos nujerretulla lapsella ei ole vapauttavaa kasvatusta, vaikka sanotaan koulussa, niin tästä tämän nujertajan suurin haave tulee olla nujerretun suurin haave elämässä on tulla nujertajaksi, siis Trump, Bolsonaro, Hitler, Stalin ja niin edelleen. Mun mielestä tämä näkyy erityisen jotenkin, tai siitä on niin selkeä kuvitus varmasti muissakin, mutta Suomen armeijassa, kun ajatellaan miten... Simputus vai... Ei, vaan tämä, miten meillä, no, joo, simputus tai se yleensä se alijohtajien ja alokkaiden välinen dynamiikka. Että ne on ensimmäisen puoli vuotta, ne alijohtajat on ottanut turpaan itseään vanhemmilta, ja se rinki ei pääse koskaan päättymään. Aivan, se kuuluu järjestelmään, se kuuluu koko yhteiskunnan peruselementtiin. Joo. Jolloin, niin kuin Daniel Assoudi, kriminologian professori La Salen yliopistossa Brasiliassa, huomasi, hän on siis yliopistoprofessori kriminologiasta. Hän kirjoittaa näin oppikirjoissaan, ihminen ei ole syyllinen siihen, mitä hän tekee, vaan sen ympäristö, siis yhteiskunta. Jos kriminologi kirjoittaa tämän, niin meidän pitäisi romuttaa kaikki nämä vankilat ja kaikki tämmöiset rankaisut ja tuomitsevuudet ja kaikki. Meidän täytyy kohdata siis rikollista ihmistä aina yhteiskunnan sijaiskärsijänä. Huumeen käyttäjä, yhteiskunnan sijaiskärsijä. Koko ajatus siitä, että huumeiden käytön oikea ratkaisu olisi rangaistus, on musta aika nurinkurinen. Se on täysin mielipuolinen, koska se ihminenhän jo kärsii niin. aivan järjettömästi. Mä kävin eilen hyvin tämän suuntaisen keskustelun ystäväni kanssa, joka kävi tässä kahvilla, ja se kertoi lukevansa tällä hetkellä kirjaa, vankilapsykologin kirjaa. Suomalainen, mä en muista nimeä, mutta suomalainen naisvankilapsykologi, mä heti arvasin Hannu Lauermaa, mutta sitten sanoin, että ei, kun se oli nainen. Mutta suomalainen vankilapsykologi, joka kertoo kokemuksia vankilasta ja vankeenhoidosta, niin tämä mun ystävä vähän niin kuin silleen tuskastuneena sanoi, että sen kirjan lopputulemana hän on nyt kinkkissä tilanteessa, kun hän ei voi oikein syyttää ketään ihmisiä enää, kun se ymmärtää niitä rikollisia, että niiden jokaisen taustanarratiivi tekee ymmärrettäväksi sen rikoksen, mitä he ovat tehneet. Ja tämä on ollut mulle tosi iso konflikti meidän vallitsevan kulttuurin kanssa, ja mä muistan lapsesta asti, että miten helposti me halutaan valita se polku, niin kuin ylimielisesti vihata ja pilkata ketään, joka tekee jotakin väärää, kysymättä sitä, että kuinka, minkälaisten kärsimysjohdannaisten seurauksena tämä asia on tapahtunut. Ja se meidän ajatus niin kuin tästä, että meillä on yleisöosastokirjoitukset, jotka niin kuin vaatii vihan niin kuin jotenkin läpäisemänä suurempia rangaistuksia mille tahansa rikokselle, minä tahansa hetkenä, niin kuin se jotakin ratkaisisi, että me lyödään sitä ihmistä, joka on tehnyt jotakin väärää. Koulussa sama juttu, kun sinä teet virheen, pilkkuvirhe, punainen merkki, aha, no pienempi numero, otetaan, koko ajan se on tätä, ja sitten silloin hyvät, ai Kaarli, kyllä sä olet hyvä oppilas, Kaarli, sä olet oikein esimerkki tälle porukalle. Ja sitten kun sinulle sanotaan näin, niin mitä sinä arvelet, että minusta tuntuu, kun minä kuulen, kun sinua kehutaan? Sanopas, mitä sinä arvelet, että mitä minusta tuntuu?
Niin, kateus, riittämättömyyden tunne ja sitten semmoinen niin kuin kilpailun vahvistuminen. Eli siis minua houkutellaan lisää kilpailemaan sinua vastaan. Ja sitten, että tekemään minusta myös vihollista. Aivan. Ja sitten, että minusta tuntuu se hyvin epäoikeudenmukaiselta, että sinua kehutaan ja minua ei koskaan huomaa, että kukaan ei rakasta minua. Ja kaikki vaan ylistää sinua. Minut tehdään tässä pienemmäksi. Minä tiedostan huonommuuttani ja tuomitsen sitä. Siis sinun kehuminen on minulle kärsimys. Opettaja, huomaatko sinä tätä luokassasi? Siis kysyn vaan, se on vaikea huomata, koska ei me ajatella asioita muuta kuin hyvin pinnallisesti. Ja sitten te opettajaressukat, ne ovat saaneet niin ohjaa, lapsen itsetuntaa täytyy korottaa. Aha, ainoa keino, mikä meillä on kehua. Ja sehän on juuri se, mitä Simon Peres, Israelin presidentti 80-luvulla, joka sai Nobel-palkinnon, rauhan Nobel-palkinnon, Israelin presidentti. Niin kun sitten toimittajat tuli hänen luokseen kysymään, sitten piiritti häntä, kun hän oli saanut palkinnon, niin kysyi, että no miltä nyt tuntuu, kun olet saanut tämmöisen huomion osoituksen ja näin edelleen. Simon Peres sanoi näin, että nämä kehumiset ovat aivan kuin ihana hajuvesi, äärettömän hienoa haistella, mutta kuoleman vaarallista niellä. Tuohon, mitä sä sanoit tuosta koulusta ja kehujen vaarallisuudesta, niin minä kapitalistinahan sanoin, että oot sä tasapäistämässä kaikki lapset. Tämä on tasapäistämisen kulttuuria ja onnistumisesta ei palkita enää. Ja niin kuin, eikö minun lapsella just ole on mahdollisuutta niin kuin menestyä enää? Et senkö sinä haluat viedä ihmisiltä pois? Mahdollisuuden menestyä, onnistua ja tulla. Anteeksi. Kylläpäs nyt on huomaamatonta. Onneksi meillä on paremmin aikaa kuin televisiolla. Make, mä voin soittaa kuuden kieppeessä, oleks sä silloin tavattavissa? Selvä, kiitos. Sorry. Ei mitään. Minä edustan nyt sitä kapitalistin asianajaa ja sanoin, että sinä tasapäistät, että viet mun lapselta mahdollisuuden onnistua, tulla palkituksiin ja löytää mittareita niin kuin hyvyyteen. Eli toisin sanoen, ei kapitalisti, sinä siis haluat estää muilta lapsilta mahdollisuuden onnistua ja menestyä elämässä. Niin, kun siis se, kun tämähän on, se on jo luonnon laki ollut, että vahvimmat selviää. Ja meidän täytyy palkita niitä, jotka ovat valmiita näkemään enemmän vaivaa ja jotka meidän täytyy antaa ihmisille mahdollisuus niin kuin kerätä onnistumisensa hedelmiä, ja meidän pitää lapsille jo pienestä asti kertoa, että kova työ palkitaan. Niin, jolloin silloinhan sinun on hyvä katsoa, että mitä työtä sinun lapset tekee ja mitä työtä nuo muun lapset tekee, että ne saa sen aikaan, mitä ne saa aikaan. Jolloin silloinhan on tärkeää, että tämä hyvä, että sanot noin, että silloinhan on sinun tärkeää, että ymmärtää se, että tämä toinen lapsi on ehkä tehnyt 2 kertaa enemmän töitä tai 2 kertaa vähemmän töitä. Mutta silloin on ollut 2 kertaa, ne 5 kertaa vaikeammat lähtökohdat tehdä sitä, mitä silloin on tehnyt. Ja jos silloin vaikka ihan siis synnynnäinenkin joku vajavaisuus aivoissa, eihän me sitäkään tiedetä, että sekin on hyvä, että sä sanot, että tätä lasta pitäisi todella arvostaa ja sen pitäisi saada todella niin kuin hyvät mahdollisuudet onnistua tässä elämässä. Oikein hyvä ajatus. Toihan on yksi semmoinen niin kuin selkeä valuvika just toi, että me kiinnitetään huomiota vaan lopputuloksiin. Lopputuloksiin, ei siihen matkaan, mitä on kuljettu lähtöpisteen ja lopputuloman välillä. Siis toisin sanoen sinä sanot seuraavaa. Me ei arvosteta ihmistä ihmisenä, me arvostetaan ihmisen suorituksia. Just näin. Ja silloinhan me ei voida puhua, että meillä on jossain määrin edes tasa-arvoinen yhteiskunta. Eihän meillä ole mitään tasa-arvoa. Kaikkihan meidän lapsetkin pannaan numerojärjestyksen arvoasteikkoon. Luin tässä yhden artikkelin, joka kertoi, että jo 3-vuotiaat vai 2-vuotiaat kiinalaiset pannaan jo arvojärjestykseen. Ja kun sä viet lapsen johonkin tuommoiseen päiväkotiin, niin sille lapsen vanhemmille annetaan jo 200 kysymystä sisältävään kysymysrepertuaarin, jota sun täytyy vastata kaikista näistä lapsen elementeistä ja sitten arvioida se lapsi kokonaistuloksen kannalta, kun sä viet sen
päiväkotiin 2-3-vuotiaan lapsen. Eli mihin sitä kannattaa ohjata elämässä, aivan, että sillä on niin kuin parhaat menestymisen elementit. Mä kohtasin tosi tosi yllättävän keskustelun semmoisen suomalainen nuori kansanedustaja, joka on kuitenkin ollut semmoisen niin kuin jotenkin modernin meiningin airutta jotenkin sillä tavalla. Mä ajauduin sen kanssa keskustelun siitä, kun mä puhuin hälle niin kuin omista ajatuksistani siitä, että kun meidän logistiset ja tietyllä tavalla resurssien kohtaantamisen järjestelmät on viimeisen 20 vuoden aikana räjähtäneet, internet pystyy järjestämään asioita niin paljon helpommin kuin koskaan aikaisemmin. Niin sitten mä puhuin siitä, että meidän, niin kuin, että meillä on syntynyt semmoinen niin kuin tämän meidän, jos me puhutaan tätä koko meidän kaikkea mitä me ollaan, niin jos me puhutaan tätä koneistona, niin meidän sisällä on syntynyt semmoinen koneistollinen energia, jolla me pystytään tuottamaan ihmisille perusturvallisuutta. Me pystytään tuottamaan vaikka perustuloa tai me pystytään poistamaan ihmiseltä selviämisen pelkoa. Me pystytään tuottamaan järjestelmiä, jotka pystyy vaikka huolehtimaan siitä, että ihmisellä on huomennakin leipää. Lähdetään siitä, että aloitetaan vaikka kansallisesta valtiosta, jostain pienestä kansallisvaltiosta, vaikka 5 miljoonan ihmisen piskuisesta Suomesta, mutta että luvataan ihmisille, että sun ei tarvitse pelätä huomisesta. Me luvataan sulle se mahdollisuus, että sä saat itsesi ravittua, mitä sä haluat tehdä, mitä sä, niin kuin, millä tavalla sä haluat osallistua tähän yhteisöön. Niin tämän nuoren kansanedustajakaverin suurin huoli oli se, että me viedään ihmisiltä inspiraatio ja mahdollisuus rikastumiseen ja superonnistumiseen. Ja musta tuntuu, että niin kuin siinä meidän keskustelussa jollakin tavalla sanotettiin tosi paljon asioita, joita kulttuurissa keskimäärin ei sanoteta. Että meillä on kirjoitettu tänne meidän niin kuin meidän tänne juttuihin sinne niin kuin rivien väliin se ajatus siitä, että meillä pitää olla se onnistujien palkitseminen ja tästä ei tule mitään, jos ei ihmiset kilpaile sitä menestymistä ja muita paremmin onnistumista kohti. Ja tämä on semmoinen, mä en tiedä, onko se niin kuin oma ounastelu, mutta jotenkin semmoinen syvältä niin kuin kumpuava toive siitä, että mitä enemmän me nyt mennään sukupolvia alaspäin, niin me päästäisiin sitä enemmän tosta ajatuksesta kiinni, että ei tämän tarvi perustua siihen, että kuka onnistuu parhaiten tai kuka onnistuu isoimmalla kaulalla suhteessa muihin, vaan että tämä menisi jonkinlaiseen semmoiseen niin kuin tietyllä tavalla hyvän kierteeseen, että jos jossain muualla onnistutaan, niin se ruokkii meitä kaikkia niin paljon, että myös minä voin onnistua paremmin sen niin kuin seurauksena. Niin siis se, että kun me puhutaan suorituksesta, niin me katsotaan se, että mitä se ihminen niin kuin sai itse itselleen. Mutta että jos me voisi ajatella, että se kilpailu voisi olla jotenkin ihan niin kuin ehkä hyvääkin, jos se kilpailu olisi sitä, että minkälaista yleistä, mahdollisimman laajakatsoista, laajalle leviävää hyvää se ihminen on toiminnallaan aiheuttanut muille ihmisille. Mm. Niin jos siitä kilpailtaisiin, niin sitten se olisi jotenkin niin kuin vähän niin kuin jotenkin eettisesti niin kuin ymmärrettävää. Mm. Mutta minusta kilpailu kaiken kaikkiaan siis niin kuin elämänmuotona. Sitten jos kilpaillaan noin jossain leikkiasioissa, niin se on erikseen, mutta niin kuin elämänmuotona, niin kuin meillä se on niin kuin elämän normaali muoto, niin syvällä, että ihminen ei edes huomaa itsessään sitä lainkaan, kun se tuolla kadulla kävelee. Me ollaan koko ajan siinä mielen tilassa, kun se on meille, niin kuin sanoit, niin kuin iskostettu jo pienestä. Niin siis mikä on se elämän tarkoitus, ei ole kilpailla. Elämän tarkoitus on olla yhteydessä todellisuuteen, rakkauteen, kohdata toisia ihmisiä, luontoa aina rakkaudella ja kiitollisuudella. Ja rakkaus tarkoittaa silloin sitä, että toimii siinä tilanteessa aloitteellisesti, rohkeasti, niin että koko ajan pyrkii sen toisten ja yhteisön mahdollisimman laajassa mielessä niin kuin hyvän toiminnan toteuttamiseen mahdollisimman laajassa niin kuin mielessä. Eli sen, jos sinä olet vaikka siivooja, niin ei se sun työs ole se siivoaminen, vaan mitä hyvää sitä siivoamisesta tulee niin kuin laajassa mielessä. Mm. Sehän on hyvin rajoitettu ammatti, ikävä kyllä, että siis niin kuin ajatellaan näin. Opettajalla on sikäli niin kuin mielenkiintoinen ammatti, että mitä se siellä luokas tekee, niin sillä on räjähtävän tärkeä merkitys moneen ihmisen tulevaisuuteen. Ja opettajan ammattihan on siinä mielessä aivan, siis minä pitäisin sitä, että opettajan, jos nyt puhutaan vaikka niin kuin sanotaan tuloista, rahallisista tuloista, niin opettajan rahalliset tulot pitäisi jokaisessa yhteiskunnassa olla se maksimitulo. Kukaan ei saisi koskaan
ansaita enemmän kuin opettaja. Lääkäri ei myöskään saisi ansaita enempää kuin opettaja, koska opettaja tekee työtä lasten kanssa, tulevaisuuden kanssa. Hmm. Se on se kaikkein tärkein ja arvostetuin työ. Sehän on minun sijainen, kun minä isänä olen muissa asioissa, huvituksissa tai töissä, joka minua huvittaa, kiinnostaa, että siellä joku hoitaa minun lasta. Niin sehän on se kaikkein tärkein ilman muuta. Jolloin jos me kysyttäisiin vaikka kansan mielipidettä, että olisiko tämä hyvä idea, että opettajan sanotaan palkkaus olisi se, niin kuin se katto, niin olisi mielenkiintoista kuulla, mitä se kansa sanoo. Suurin osa varmaan sanoo, että ei, tämä on ihan hullua. Mutta sitten kun se kysymys tulee viiden vuoden aikana 5 kertaa sen kansan eteen, se sama kysymys, ja sitä on jauhettu ja ensin haukuttu, ja sitten sitä ruvetaan kehittämään, mutta sehän siellä saattaa ollakin, ja 5 vuotta, 10 vuotta, no sittenhän kansa tajuu, että tämähän on ihan selviö, tämähän näin se pitäisi olla. Joo, ja se ajatus siitä, että miten ensimmäisellä kerralla se ihminen lähtee ajatuksesta siitä, että hetkinen, minähän tiedän enemmän kuin opettaja. Minä olen käynyt korkeakoulut ja minä olen taistellut kovasti sen eteen, että minusta on tullut tuotepäällikkö tässä autofirmassa tai mitä tahansa, että se on se ensimmäinen reaktio. Ja sitten seuraava reaktio on se, että missä mä näen vaurautta, että kyllähän niin kuin, nämä vaurauden haalineet ihmiset ovat jotenkin niin kuin, taistelleet tai tehneet enemmän sen eteen niin kuin, sen, kuin se opettaja. Mutta sitten kun pääsee siihen yhteisötasolle siinä ajattelussa, että okei, että jos me otetaan kaikesta nyt niin kuin, lintuperspektiiviä ja mietitään sitä, että me ollaan eläinyhteisö, joka elää viidakossa ja on rakentanut itselleen tämmöisiä kovia linnokkeita itsellensä ympärillä, niin silloinhan se on helpompaa nähdä, että ne siellä yhteisössä, jotka huolehtivat niistä lapsista, joten sen yhteisön tulevaisuudesta, niin ne on arvokkaimpia siinä kokonaisuudessa. Mä haluan vielä muutaman stepin ennen kuin mä alan päästään sut tästä kohti niin kuin ulko-ovea. Just joo. Pari asiaa. Mä huomaan, että meillä on samankaltaisuuksia siinä tavassa, mistä kohtaa me huomataan tai missä me nähdään yhteiskunnan valuvikoja ja semmoisia niin kuin kohtia, jossa yhteiskunnan toimintavallit on ajatunut väärille jengoille. Eli siis ne rakenteellisissa asioissa, mutta sitten saman aikaan mä myös meidän keskustelujen pohjalta koen, että meillä on myös silti samankaltaista optimismia, tai se ei ole niin kuin johtanut toivottomuuteen tietyllä tavalla meidän tapauksessa. Ei päinvastoin innostukseen. Sitä mä oon kokenut sun kanssa, ja se innostus on ehkä tietyllä tavalla se, minkä kanssa mä oon viime aikoina vähän, että se on ollut mulla aina selvää, että ihan sama mitä sattuu, niin mulla on pohjalla semmoisia ajatuksia, jotka pitää mut innostuneena mahdollisuuksista koko ajan. Niin kuin on muistettava se, että vaikka sä oot mua 30 vuotta vanhempi, kun sä olit syntynyt 46, sä oot melkein 40 vuotta mua vanhempi. 40 vuotta vanhempi, niin. Mutta sä saatat silti elää vielä pidempään kuin minä. Elämä on niin kuin odottamatonta ja mä saatan kuolla 20 vuoden päästä ja sä oot silti vielä hengissä ja porskutat. Mutta silti me voidaan ajatella tämmöisissä vähän niin kuin isoissa mittakaavoissa tämmöisinä aikakausijuttuina asioina, sä oot niin kuin elämän ehtoa puolella. Totta kai. Mihin sä uskot? Minkälaisiin asioihin se sun optimismi ja innostuminen perustuu. Mihin sä uskot niinä asioina, jotka tulee viemään meitä kohti parempia suuntia? No ensimmäisenä mulle tuli mieleen Sokrates, kun puhutaan uskosta, niin Sokrates sanoi näin, että joka on nyt se banaali lause Sokrateelta, että ainoa asia, jonka mä tiedän, on se, että mä en tiedä yhtikäs mitään. Että tämä on se, mikä on minun pitäisi niin kuin omassa mielessäni sisäistää, niin että se olisi mulle niin kuin aivan niin kuin itsestään selviö myöskin niin kuin tunnetasolla. Että minä vaan luulen, että älä luule, että tiedät jotain, siis itselleni. Mm. Sitten toinen on se, myöskin Sokrateita voisin ajatella vertaamaan sitä, että mehän kuolemme kaikki, niin kuin sinä jo kuolemasta puhuit, yksi päivä me kuollaan. Ja Sokrates niin kuin pyrki meitä ohjaamaan siihen, että ole ystävä kuoleman kanssa. Ei niin, että haluaisit sitä, ei hän sitä tarkoittanut, vaan että varaudu siihen, että mikä päivä tahansa sun on viimeinen päivä, jolloin varaudu siihen, että se kuolema sitten on niin kuin ystävä sinulle.
Ja että elämän tarkoitus on silloin kysymyksessä, kun nyt vanhempi ihminen, niin kuin minäkin, niin miettii koko ajan, että mitä tässä elämässä on tullut tehtyä ja mitä niin kuin hyvää on tässä tullut tehtyä ja saanut aikaan. Mm. Ja arvioida sitä hyvän määrää, mitä on saanut aikaan niin kuin elämässä. Ja silloin, kun sä ajattelet sitä hyvää, mitä sä oot saanut aikaan, niin ei ainakaan yhtään mitään materiaalista hyvää tule mieleen. Että mullahan nyt 10 autoa tallissa ja mulla on pankkitilissä muutama miljardi tai muutama miljoona. No olenhan mä sanonut paljon hyvää aikaa. Ei, varmaan ei tunnu mitään, kun me lähdetään kuolemaan miettimään, että nämä olisi ne, joita mä olisin niin kuin sanonut hyvää aikaa. Vaan, ja mitä se hyvä on? Se on edelleenkin sitä rakkaudellisuutta. Minä uskon rakkaudellisuuteen. Sitten kun puhutaan uskonnosta ja henkisyydestä, johon minulla on taipumus uskoa, siis metafyysiseen dimensioon. Metafyysisyyshän tarkoittaa fyysisen ulkopuolella olevaa elementtiä, joka olisi niin kuin sellaista ei-materiaalista. Ja siinä mielessä niin kuin, minulla on taipumus niin kuin uskoa Aristoteleen ajatukseen, jossa Aristoteles sanoi näin, jotenkin näin, että kaikki se materia, mikä on olemassa tässä, vaikka tuo pöytä, niin se on lopultakin energiaa. Ja mistä sitten tämä kaikki energia on tullut, että se on tämmöistä, näin niin kuin tässä nämä planeetat ja kaikki pöydät on olemassa pohjimmiltaan. No se täytyy olla pohjimmiltaan jotain metafyysistä energiaa, ei fyysisestä lähtöisin olevaa energiaa, vaan jotain metafyysistä energiaa. Siis tuo pöytäkin on tällä hetkellä tuossa, koska se koostuu lopultakin metafyysisestä energiasta. Hyvä. No silloin mistä se metafyysinen energia on sitten lähtökohta, sen Aristoteles kysyi. Niin sitten se pohti näin, jos mä ymmärrän oikein, että tämän kaiken lähtökohta, siellä täytyy olla joku ensimmäinen moottori, ensimmäinen liikkeelle panija. Ja siis niin kuin kristinuskossa sanotaan luoja. Aristoteles käytti tällaista niin kuin liikkeelle panija tai moottori tai miten me voisimme sitä kääntää. Ja minkälainen tämä ensimmäinen moottori on? Hän kuvasi sitä, että se on puhdasta toimintaa. Puhdasta toimintaa. No mitä se sellainen puhdas toiminta on? Niin kuin sitten hänen kanssaan, tai kun jo sitä ymmärtää, tulkitsee, en tiedä miten, niin puhdas toimintahan on toimintaa hyvyydessä, kauneudessa, totuudessa. Nämä Aristoteleen perusarvot. Hyvyys, kauneus ja totuus. Puhdas toiminta on tietysti virheetön, täydellisen, äärettömän intensiivinen toiminta hyvyydessä, kauneudessa ja totuudessa, siis rakkaudessa. Ahaa, siis Aristoteleen mukaan tämän ensimmäisen liikuttajan, eli siis kristinuskon kannalta luoja tai Allah tai miksi me sitä Jahve tai miksi me sitä kutsummekaan, niin sen suuris pakettihirviö. Just, niin sen olemus on siis rakkaudellisuus, siis universaalinen rakkaudellisuus. Siinä määrin, kun ihminen kokee universaalista rakkautta, niin siinä määrin hän on ollut täällä ihminen, toteuttanut ihmisyyttä. Ja se, että miten sen jälkeen tapahtuu, kun kuollaan, niin sitä me ei tiedetä. Mutta niin kuin Sokrates sanoi, että siellä on kaksi mahdollisuutta. Joko tulee pitkä uni, josta ei herää, ja joka on varmasti rauhallinen ja mukava olotila. Ja sitten toisaalta, jos ei tule sitä, niin sitten tulee jotain muuta. Mutta se muu on varmasti jotain sellaista, mikä ei voi olla huonompaa kuin täällä maapinnalla oleminen, jolloin kuolemassa ei voi olla mitään vaaraa eikä mitään pelättävää. Se on ystävä. Mm. Eli jotenkin tällä lailla, ja siis näin ollen niin kuin huomaat, että minä uskon metafyysisyyteen, henkisyyteen, siis niin kuin taipumususkoa. Mutta eihän uskoa voi olla varmuutta, koska silloin se olisi enää uskoa, jos siinä olisi varmuus. Heti joka väittää, että tuo on totta, niin silloin se jo puhuu pois. Se ei ole enää uskonnon alueella, vaan sehän on fanaattisuudessa. Jolloin tällä lailla niin kuin viisainta on aina kunnioittaa kaikkien ihmisten uskoa ja katsoa, että mikä siinä on rakkautta ja juuri sitä arvostaa ja kunnioittaa hänen uskossaan. Muut kaikki on sekundaarista asiaa. Haluatko jättää tuon myös vastaukseksi siihen kysymykseen, että mihin uskoon tai uskomukseen sun optimismi ja innostuminen perustuu tai innostus? Rakkaus. Joo.
Joo, se on niin kuin, mä luulen, että se on sama vastaus, johon mä oon vähän niin kuin päätynyt sitä kautta, että meidän media ja kulttuuriset narraatiot tarttuu poikkeamiin ja haluaa kertoa tarinoita poikkeamista, jotka usein on ikäviä. Meidän niin kuin uutisointi ja tarinoiden kerronta maailmasta on tosi paljon niin kuin ikäviin asioihin puuttumista. Mutta kun pysähtyy katsomaan ihmistä ja ihmisen toimintaa niin kuin muurahaiskekoa, niin siinä näkee jokaista lehdessä kirjoitettua pahatoimintaa kohti näkee miljoona hyvää. Ja sitten meillä on niin kuin kokonaisia poliittisia liikehdintejä, poliittista kulttuuria ja yhteiskunnallista keskustelua, joka keskittyy vaan niihin huonoihin ja epäkohtiin ja niihin. Ja me koko ajan niin kuin, tietyllä tavalla me altistutaan sille ajatukselle ja ruvetaan uskomaan siihen, niin kuin tämä olisi vaan silleen pahantahtoisten ihmisten kilpalaulantaa. Mutta kyllä se niin kuin oma innostus ja optimismi on liittynyt siihen, että kun siellä tuntuu kuitenkin koko ajan pohjalla olevan paljon voimakkaampana se ihmisten hyvään hyvyyteen ja toisille hyvää tahtovaan toimintaa oleva narratiivi. Olen samaa mieltä, että siis tämä järjestelmä, siis mä en puhu nyt tästä, vaan mä puhun ne kaikki valtajärjestelmät, niin niillä on aina se taipumus, että ne tukahduttaa ihmisessä rakkautta. Mutta ne eivät pysty, mikään järjestelmä ei pysty tukahduttamaan, siis eliminoimaan rakkautta. Hmm. Jos ne pystyisivät eliminoimaan rakkautta, niin silloin ei olisi elämää, koska elämän perustunne on rakkaus, jolloin jopa viha, katkeruus on kuitenkin oire rakkaudesta. Mä voisin jatkaa sun kanssa lähes loputtomiin ja mä huomaan, että esimerkiksi meillä jää kokonaan nyt käsittelemättä maattomat maanviljelijät Brasiliassa. Aivan. Mutta mä toivon, että mulla on kunnia päästä keskustelemaan sun kanssa uudelleen. Mä luin vähän aikaa sitten semmoisen kirjan kuin How to be an anti-capitalist on 21st century. Se on kaksiosainen sukunimi, se kuoli 2019 tämä kirja, eli se 2018 sai sen kirjan valmiiksi, niin se muun muassa siinä kirjassa mainitsee tämän maattomien maanviljelijöiden taistelun Brasiliassa ja siihen liittyviä asioita, niin siihen liittyy paljon kiinnostavia asioita, mistä mä haluan jutella sun kanssa, mutta on paljon muutakin, mistä mä haluan jutella sun kanssa. Mutta ihan tämä on ollut suuri kunnia saada keskustella sun kanssa aikaisemmin ja nyt tänään. Mahtavaa, että pääsit tulemaan ja kiitos kirkkaasta tavastasi ajatella maailmaa, se on hyvin inspiroivaa. Kiitos Karle, kiitos kuulijoille ja Markukselle siellä siis leikkaushuoneessa. Kaikkea hyvää. Kiitos, hei.